Finaalilähetyksestä suora kuva sitten katsojillekin välittymään siihen asti. Tässä mennään tätä niin kuin esittelypohjaa ja tutoriaalia, mutta tähän ihan nyt alkuun sellaista pientä informaatiota tästä itse kisasta, eli Laguna Seca radalla ajetaan. Porsche tai niin sanottu RUF eli Porsche-klooni toimii autona tässä sarjassa koko kauden läpi. Laguna Seca Kaliforniassa toimii ratana, eli 15-minuuttinen karsintakisa on ajettu, ja tämän jälkeen, pikkusen tauon jälkeen, suora lähetys sitten kuvan kerran 45 minuutin finaalista. Ja tähän ihan nyt alkuun, ennen kuin kekkereitä sen enempää jatketaan, niin voitaisiin ottaa tuo rataesittely. Kalifornian rata-autoilun helmi Laguna Secan moottorirata rakennettiin Salinaksen kaupungin läheisyyteen vuonna 1957. Tällä 11-mutkaisella, vain 3,6 kilometriä pitkällä radalla on pituudestaan huolimatta huikeat 55 metriä korkeuseroa. Radalla ajetaan vuosittain useita eri sarjoja, merkittävimpinä niistä Can-Am, Trans-Am, IMSA GT, Superbike World Championship sekä MotoGP. Rata on vaatinut myös kuolonuhreja, viimeksi heinäkuussa 2015, kun 2 Superbike-kuljettajaa menehtyi rajussa ulosajossa pääsuoralla. Rataennätys pistettiin uusiksi vuonna 2012, kun Mark Gene tykitti Ferrarin F1-autolla radan ympäri ajassa 1:05.786. Ratakierrokselle lähdetään jyrkkään ylämäkeen ja samalla vasempaan taittaen. Linja leikataan mahdollisimman sisältä ja linja valuu oikeaan reunaan, josta jarrutetaan Andretti hairpinnin. Vaikea alamäkijarrutus, mutka on erittäin linjakriittinen tupla-apex vasen, eli sisäkanttari kosketaan kahdesti. Hieman myöhäinen sisäänkääntö aiheuttaa välittömästi leveän linjan, josta usein hävitään todella runsaasti aikaa. Kolmosmutka, 90 astetta oikealle, kaikki kantterit käytetään mitä pystytään sekä sisämutkassa että ulostulossa. Tästä mutkasta lyhyt kiihdytys, jonka jälkeen nelosmutka, johon joko jarrutetaan hieman tai nostetaan kaasu. Tästä urku auki ja sisä suoralle, jossa muutama sekunti ehditään olemaan kaasupohjassa. Kova jarrutus viitosmutkaan, ylämäkeen nouseva yli 90 asteen vasen mutka. Tämä mutka sallii yllättävän kombinaation erilaisia ajolinjoja varsin minimaalisella aikahäviöllä ja onkin yksi radan potentiaalisista ohituspaikoista. Sitten ylämäkeen kiihdyttäen kohti yhtä radan hankalimmista mutkista, puutosmutkaa. Kuskit käyttävät mutkasta yksinkertaisesti nimeä kinkki, vaikka rata taittuukin kokonaisuudessaan lähes 90 astetta. Sitten kohti legendaarista 7-8 mutkakompleksia, joka tunnetaan nimellä korkkiruuvi. Jarrutus aloitetaan sokeaan ylämäki-taipeeseen, josta käännetään kuskien sanojen mukaisesti maailman reunalta alas. Rata putoaa sokeasti 140 metrin matkalla huikeat 18 metriä. Heti perään alamäkeen seuraa Rainy Curve eli 9-mutka. Vaikea ja epätasainen vasuri alamäkeen, leveäksi hiekalle valuminen on tässä mutkassa todellinen riski. Tästä heti perään auto vasempaan reunaan rataa 10-mutkaa varten, joka on sisäänpäin kallistettu vasen alamäkeen. Pieni kiihdytys, jonka jälkeen kova jarrutus viimeiseen mutkaan. Tiukka neulansilmä, josta levennyksiä käyttäen käännetään urku auki pääsuoralle. Aina kun kisa Lagunassa kestää yli kierroksen verran, voidaan surutta puhua selviytymistaistelusta. Yksi. No niin, tervetuloa hyvät naiset ja herrat takaisin kisalähetyksen pariin. Meillä on tässä vieraana täällä selostuskopissa Olli Pahkala, Finnish Sim Racing Associationin puheenjohtaja ja perustajajäsen. Tervetuloa lämpimästi. Kiitoksia. Mukava oli tulla pyörähtään täälläkin. Juu, ja mukavaa, että kerkesi tästä kaikkien kiireiden keskeltä tännekin pyörähtämään. Otetaan ihan alkuun uusille kuulijoille ja katselijoille, että esittelepä hieman itseäsi. Kuka oikein on Olli Pahkala muuta kuin Finnish Sim Racing Associationin perustaja? Joo, tervehdys vaan kaikille aktiivisille katsojille. Mä oon Olli Pahkala ja asustelen Rovaniemellä. 3 vuotta on sim-racingia ajanut ja aikanaan nuoruudessaan kartingia 10 vuotta ja sim-racingin puolella ajelen tällä hetkellä MM-sarjaa. Siellä on
pronssisijalla, 2 kisaa jäljellä ja hyvin aktiivisesti täällä Club Finlandin poikien kanssa touhunnut. Ja ei muita harrastuksia, futis ja Rovaniemen fossiileissa tietenkin karttingi pikkuharrastuksena. Eli hyvin vauhtipainotteista elämää viettää siis Pahkalan Olli. No otetaan nyt tässä, kun odotetaan tätä ensimmäistä Finnish Sim Racing Championshipin osakilpailua, niin valotetaan vähän tätä historiaa. Me tietenkin tunnemme tämän historian, mutta kaikki katselijat ja kuuntelijat ei välttämättä tiedä, niin mistä tämä kaikki saa oikein alkunsa, Olli? Joo, meikäläisen homma alkoi silloin 3 vuotta sitten. Kaveri näytti mulle videota tästä simracingista ja moottoriurheilua rakastaneena niin innostuin aivan totaalisesti. Ostin ratit ja pologimet ja sitä matkaa sitten meni 2 vuotta ja jossakin vaiheessa sitten tuossa viime vuoden loppupuolella, kun MM-sarja loppui ja nautin niin paljon täysin siemauksin tästä lajista, niin ajattelin sitten, että tätä pitäisi alkaa ajaa eteenpäin. Ja siitä lähdettiin pyörähtää ja mä aloin jossakin vaiheessa ihan ilman mitään yhdistystä tai mitään vähän funtsin, että voisi olla SM-sarjan järjestys semmoinen fiksu, että saadaan kansallisella tasolla kaikille moottoriurheilun lajin harrastajille ja lajista ihannoiville tätä esille. Se sitten tyssäs vähän, ettei se nyt ilman yhteisön apua niin lähde etenemään, niin sitten päätin, että nyt perustetaan yhdistys ja siihen tulikin sitten yllättäen 10 ihmisiä mukaan ja siitä on sitten nyt aloitusideasta mennyt semmoinen vajaa vuosi ja nyt ollaan tässä, että mahtava matka on ollut ja toivottavasti yhtä matkava tästä vielä eteenpäin. No sitä minäkin kyllä toivon, että tässä ollaan nyt niin kuin vasta pitkän matkan alussa. Miten Olli Pahkala näkee sitten sarjan tulevaisuuden tuossa niin kuin sanotaan vaikka sarjan jälkeen, niin kuin ajetaan nyt sarja ensin, mutta joulukuussa ensi vuonna 3 vuoden päästä, 5 vuoden päästä. Miltä näyttää Finnish Sim Racing Associationin ja Finnish Sim Racing Championshipin tulevaisuus? No tällä hetkellä se näyttää, toki on pikkusen vielä pimennossa, että kaikkea potentiaalin tuomia juttuja ei ole ihan vielä tullut esille, mitä olisin toivonut, mutta sanotaan näin, että tälle vuodelle odotan tosi paljon uusia ihmisiä harrastuksen pariin, niitä on tullut jo 10, sanotaan, että noin yli 50 harrastajaa ollaan saatu jo tällä meidän aloituksella lajin pariin mukaan ja sitä pyritään tällä kansallisella tasolla lisäämään sitten tämän vuoden aikana ja sitten ensi vuoden aikana, jolloin me myöskin vähän laajennetaan kansallisella tasolla tätä toimintaa. Ja ensi vuoden suunnitelmissa on sitten lähteä laajentamaan kansainväliselle tasolle, eli tarkoituksena on muun muassa brasilialaisten, brittien ja saksalaisten kanssa lähteä ajamaan ja harrastamaan pientä yhteistyötä, että saataisiin tämmöinen tavallaan kansallisilla tasoilla oleva mestaruussarja, josta sitten karsiutuu parhaimmat maailmanmestaruussarjaa ja tavallaan siitä lähteä eteenpäin. Se olisi niin kuin oma henkilökohtainen kuva, mitä sitten tuossa ehkä 3, 4, 5 vuoden päästä. Ja luonnollisesti nämä isoimmat kisat ajetaan livenä esimerkiksi DreamHack LAN-eventeissä, missä on sitten tuhansia ihmisiä ja muiden e-sportsin harrastajia luonnollisesti mukana. Että isot on tahtotilat ja tavoitteet, mutta ilman semmoisia niin eihän me päästä mihinkään, jos ei niitä ole. Ei, ja pitää kunnianhimoiset on tavoitteet, mutta nyt kun katsoo tätä matkaa, millä tämä yhdistys ja varsinkin nimenomaan juuri sinun Olli Pahkalan johdolla ollaan menty, niin ollaan menty pitkälle ja vielä pitemmälle tullaan menemään. Avasit tuossa hieman tuota kansainvälistä mahdollisuutta, niin olisiko mahdollista, että joku päivä nähtäisiin eräänlainen Sim Racingin Suomi-Ruotsi-maaottelu esimerkiksi? Mä itse asiassa voisin, joo, ilman muuta ja mielellään vaikka samaan aikaan yhteistyössä yleisurheilun Suomi-Ruotsi-ottelun kanssa, että sehän on aivan loistavaa. Ruotsissa on tosi aktiivinen Sim Racing-yhteisö myöskin, siellä on tosi paljon kuljettajia ja ne on siellä hyvin edennyt, niin miksi ei? Loistava idea. Lähdetään sitäkin ajamaan sitten tuonne 2 vuoden päähän. Kyllä. Ja otetaan vielä tähän loppuun, ennen kuin päästetään sut menemään vielä. Sulla on varmasti kiireinen päivä edessä, kun tässä on vielä illan finaali vasta tulossa, jota tietenkin kaikki odottaa kiihkoisasti ja antaumuksella. Niin
Olisiko sulla ollut ketään, ketä sä haluaisit muistaa tai kiittää tässä ennen kuin päästään sut pois? No totta kai mulla on paljonkin ihmisiä, ketä kiittää, muun muassa omat vanhemmat, mutta ei pakko sanoa kyllä, että mikään ei olisi ollut mahdollista, että oltaisiin päästy edes tähän pisteeseen ilman yhteisön apua, että kyllä pakko, isoin kiitos menee Suomen simracing-yhteisölle, kaikille kuljettajille, jotka tätä ajaa ja aktiivisesti on ollut mukana tässä yhteisön toiminnassa, että vapaaehtoishommilla vetään hommaa eteenpäin ja ollaan pystytty tekemään sitä tehokkaasti, niin kiitos teille kaikille striimitiimille ja Fishran toimijoille ja myöskin meidän aktiivikuljettajille, jotka on toimintaa ajanut. Keep on driving. Yes, kiitoksia Olli Pahkala ja onnea matka. Kiitos sama. Ja kohta saadaan sitten täysin rähinä päälle Finnish Sim Racing Associationin ensimmäisessä osakilpailussa Laguna Secan radalla äänessä Joni Beckman ja Joonas Puhakka kaksikko studiossa. Ja kohta äänessä 40 äänekästä ruffiautoa. Ja tässä nyt kun mitä tuossa karsintakisoja katsottiin, niin paperilla rata tuntuu vähän niin kuin, voisi sanoa mikkihiireltä, mutta karsintakisa kertoo jotain aivan muuta. Joo, kyllä karsintakisassa nähtiin actionia kokonaisen vartin verran. Siellä oli paljon tapahtumia ja ohituksiakin nähtiin, mitä tässä ennen kisaa ehkä vähän pelättiinkin, että ohituksia ei hirveästi tulla näkemään, mutta muun muassa Joni Hagner todisti meidät tässä täysin vääräksi. Hagnerilta nähtiin tosiaan upeita suorituksia. Toinen, keneltä nähtiin hienoa suoritusta ja hienoa ajamista karsintakisassa oli Joni Takanen, joka hieman vaikean alun jälkeen niin pääsi kuitenkin nousemaan siihen loppujen lopuksi kolmanneksi. Ja ennen kuin tässä aloitetaan nyt kisan kohdalla, tai tässä just kisan korvilla, niin Joni Backman, nosta yksi semmoinen kuljettaja, kenen sinä odotat näkevän tänään niin kuin korkealla. No, kyllä se täytyy ilman muuta sanoa Klaus Kivekäs Coanda Sim Sportilta. Kyllä kaveri on, paitsi tuolla MM-sarjassa F1, niin kyllä se on ihan sama mihin autoa tämän kaverin viskaa, niin se on kyllä nopeatakin nopeampi. Että kyllä siinä tulee olemaan täyspäivätyö kavereilla, jos meinaa tämän kaverista torpata tässä kapissa, mutta itse kyllä sanoisin Kivekäs. Itse taas sanoisin tässä ehkä Glacier Racingilta Jari Lohtari. Kaveri on kuitenkin sen verran kokenut, on tuolla kaikenlaisia erilaisia, ihan mihin tahansa vehkeeseen Lohtarin laittaa, niin aina mennään nopeasti ja kärkivauhtia. Ja uskoisin kyllä, että myös niin kuin Lohtari nähdään tänään erittäin korkealla. Sanoisin jopa, että podiumilla. Mutta mene ja tiedä, se selviää seuraavan 45 minuutin aikana. Joo, tuossa oli, vaikka katselit aikaa, jossa Eero Vuorenmaa pieksi Kivekkään jopa 30, joka oli muuten semmoinen suoritus tässä kuvien ulkopuolelta, mitä lähes kukaan ei uskonut, kun ne näki sen kierrosajan, niin silti kisasuorituksessa sitten Vuorenmaa hiipu. Että se, että siellä kärjessä pahdetaan kovaa aikaa, jossa ei tarkoita, että se kisavauhti säilyisi. Ja nyt vielä äsken puhuttiin 15 minuutin sprintistä, ja nyt on edessä 45 minuuttia, joka sisältää varikkokäynnin, niin ihan kaikki on mahdollista. Kyllä, ja siitä varikkokäynnistä pitäisikin puhua sen verran, että tämä Laguna Secan varikon sisääntulo, eli niin sanottu pit entry, on todella vaikea. On kuuluisa siitä, että se on erittäin vaikea. Siinä voi helpostikin tehdä David Coulthardit tai Lewis Hamiltonit, ja kisa jää sitten nollalla tavalla siihen kesken, että sekin on semmoinen asia, mitä kuljettajan pitää varoa. Joo, siinä on ihan allekirjoittanutkin tullut pari kertaa kokeneeksi tässä oman ajourani aikana kaikki kavaluudet, että siinä on sisäkantteri, josta pitää silti jyrkästi kääntää sisään. Jos liian jyrkältä otat sen kantterin päältä, auto hyppää kantterista ilmaan, niin sitten siinä odottaa
todella valitettavan lähellä se varikon ulkoseinä, johon sitten varmasti tullaan näkemään kisassa niin valehtelematta yksi osuma ainakin. Juu, ja siinä itse toivoisin, että kisa vietäisiin mahdollisimman kliinisti ja puhtaasti tietenkin läpi, mutta kyllä siinä pakko sanoa, että se on yksi niistä vaaranpaikoista, niistä odottamattomista vaaranpaikoista. Ja toinen vaaranpaikka, mikä tässä kilpailussa, kun Laguna Secasta on kuitenkin kyse, niin Laguna Seca ei voi mainita ilman korkkiruuvia. Korkkiruuvi on sellainen paikka, että siinä on 18 metriä pudotusta kuitenkin 140 metrin aikana, ja on semmoinen paikka, että siinä varmasti tullaan näkemään paljon tapahtumia kilpailun aikana. Joo, todellakin, ja tässä pitää mainita myöskin se korkkiruuvista se, että voi myöskin olla tilanne, että jos korkkiruuvista sattuu leikkaamaan siitä sisäkantterista pikkasen liikaa hiekkaa, eli hiekan päältä autolla, niin siitä ottaa sitten hidastusrangaistuksen, eli aikasakko pitää kärsiä viimeistään viimeiseen mutkaan mentäessä, ja voidaan siitäkin melkein vannoa, että joltain se tullaan näkemään. Kyllä, ja tuo aikasakko on sellainen, että sen yleisesti on nähty, että sen voi kärsiä siinä alamäen aikana valuttamalla kaasulla hieman hitaammin, mutta kuljettaja on ohjeistettu tätä kilpailua varten, että se pitää kärsiä 10 mutkan, eli toiseksi viimeisen mutkan ja viimeisen mutkan välisellä suoralla juuri siksi, että vältetään sitten vaaratilanteelta ja peräänajoilta. Eli siinä voi helposti menettää sijoituksen tai kaksi ihan jo sillä, että auto lipeää vain hieman leveäksi tuossa korkkiruuvimutkassa. Hyvin vaikea paikka kaikki kaikkiaan. Kyllä, ja nyt sitten saadaan kuvaa suorasta lähetyksestä Laguna Secan radalta. Eli vajaa minuutti on enää jäljellä warm-upia, kunnes päästään sitten lähtöruudukkoon. Ja lähtöruudukko nyt sitten selviää allekirjoittaneillekin lähestulkoon läpi lukuna siinä vaiheessa, kun autot sinne saadaan, koska kyseessä on 2 karsintakisan yhdistetty tulosliuska. Mutta tosiaan radasta sellaista pientä infoa, että 11-mutkainen rata, 3,6 kilometriä pitkä, 45 minuuttia tänään ajetaan rataennätys 1.19.560 tällä autolla, tässä kelissä tällä buildillä, näissä olosuhteissa ei siihen varmastikaan tulla pääsemään, mutta siitä huolimatta ei tarkoita todellakaan sitä, että tällä radalla hitaita heppuja tänään ajaisi. No ei todellakaan, täällä on niinku todella paljon todella nopeita kavereita, että esimerkiksi MM-sarjan kuskeista, noista, jotka kilpailee Aireensingin maailmanmestaruudesta Formula 1-autolla, niin siitä on pakko mainita Aleksi Uusijaakkola, Joonas Nukarinen, esimerkkeinä näin vain. Että niin kun siellä on todella kovia MM-sarjan kuskeja, pitkän linjan endurance-kuskeja näitä, mutta mennään lähderuudukon pariin. Kyllä, eli tässä nyt sitten starttiruudukkoa odotellaan, ja kun autoja sinne saadaan, jostain syystä nyt lähtöruudukko kertoi aivan täyttä hoosiana. Nyt saadaan oikea lähtöruudukko esiin, eli Klaus Kivekäs paalupaikalla ja Tommi Hahka siinä vieressä hienon ajo ajaneena karsintakilpailussa. Sitten vierellä kakkosrivistä Kimmo Suominen, Jari Lohtari, kolmas rivi Joni Haagner, Joni Takanen, neljäs rivi Aleksi Uusiakkola, Aleksi Elomaa, viides rivi Joonas Nukarinen, Miika Haapanen, kuudes rivi Teemu Toikka, Kim Eriksson ja siitä loput nimet käy ruudulla läpi vinhaa vauhtia. Muutaman sekunnin päästä alkaa täysin rähinää. Joonas, nähdäänkö se kolari siinä ykkösmutkassa, kun pahoin pelätään tällä radalla? Kummassakaan karstakisassa sitä ei nähty, ja minä veikkaan, että nämä jätkät siitä on sen verran varoitettu, että ei kyllä nähdä. Ja nyt sitten kaikki on valmista. Starttivalo palaa punaisella, kohta saapuu 45 minuuttia täyttä rähinää. Vihreä valo palaa ja kuka sieltä ampuu parhaiten irti viivalta? Ainakin Takanen saa sinne hyvän lähdön, ottaa Haagnerin päänä aivan välittömästi ykkösmutkaa kun mennään. Ja kuka sieltä nyt sitten uskaltaa kaikkea myöhintää jarruttaa? Haakka ottaa kärkipaikan, nyt pyörähtää. Siinä on Kimmo Suominen ympäri ja pahakolari sisämutkassa, onneksi sisämutkassa, jotta siitä kaverit pääsee helposti ulkokatta ympäri. Kärki kaksikko Hahka, Kivekäs pääsee nyt valitettavasti siinä karkuun pienen luiston takia. Suomisella siinä peräkarkaa sisämutkassa, eikä siinä sen pahempaa, mutta Lohtarilla on auto aivan solmussa. Lohtarilla on auto aivan solmussa. Hän ajaa todella hitaasti radan sisäreunaa pitkin, kun tullaan siinä vitosmutkaan. Ja Lohtarin kisa taitaa olla taputeltu. Juuri kun siinä pääsin kehumaan Lohtaria ennen kilpailua, niin nyt kyllä pahasti meni siinä ensimmäisen mutkan ruuhkassa. Ja nyt sitten lähestytään ensimmäistä kertaa tuo korkkiruuvia. Haakka Kivekäs kaksikko kärjessä pitkällä karkumatkalla jo, ja sieltä sitten Joni Takanen kolmansena, tällä hetkellä Haagner neljäntenä. Ja nyt sitten ketkä siellä hakevat kaksi rinnakkain korkkiruuvia? Siinä taisi olla ainakin Teemu Valkejärvi siinä hyvin lähellä pakkaa, mistä haettiin kaksillinen korkkiruuvia. Nämä kaverit ei kyllä lähde yhtään säästelemään nyt tässä ensimmäisellä kierroksella. Siellä on jo
vääntöä nyt käynnissä, kun sinne Jukka Savolainen hakee ulkkautta Timo Eskolasta ohitse. Timo Eskola joutuu puolustamaan tuohon viimeiseen mutkaan, siellä on noin sijaan 20 paikkaa, Jukka Savolainen hyvin myöhään jarruttaa, ja sieltä pääsee myöskin Simo Holm sisäkautta ohi, ja Simo Holm lähtee myöskin haastamaan Jukka Savolaista tässä pääsuoralla, mutta katsoo viisaammaksi, ettei siitä sisäpuolta kuitenkaan lähde tuohon pääsuoralle hakemaan. Pystyy vielä siinä kuitenkin haastamaan, ja hyvin jännittävä alkukilpailu. On, ja tässä tosiaan useampaa taisteluparia, varmaan tässä kameralla juuri sijat 5, 6, 7, 8 ruudussa tällä hetkellä spotissa Kim Eriksson Blackstar Racingillä, joka siinä nyt sijasta 6 ajaa, no käytännössä voidaan sanoa sijasta 5 ajaa kilpaa, koska siinä nyt pieni trullitreeni on tässä Miika Haapasen vetämänä, ja tossakaan nyt paljon isoa virhettä tarvitsee tehdä väärässä mutkassa, kun se vielä tekee, niin tuosta saadaan nätti 2 rinnakkain, 3 rinnakkain tilanne äkkiä vaikeaseen mutkaan. Kyllä todellakin, ja siinä ei parane yhtään virheitä tehdä tässä näin. Siinä on tosiaan niin sijoista 6 käydään tällä hetkellä siinä Kotovaara, Kim Eriksson, Eero Vuodenmaa, ja siinä on Teemu Toikkakin siinä perässä. Kaikki kokeneita kuskeja varmasti, ja tajuavat kyllä itsekin tilanteen, että tässä ei nyt parane lähteä pelleilemään. Ja siinä on Kallukikin vielä siellä 10 sitten siinä pakan perällä. Joo, ja tässä nyt ruudussa seurataan Simo Holmia siellä 15. Ihan siinä Savolaisen Jukan kontissa kiinni. Jatkuvalla syötellä on pystynyt Holmi tuossa vähän niin kuin sanotaan aggressiivisempaa hyökkäystä ottamaan mutkiin, mutta Savolainen vielä siinä pysyy edellä. Ja... Oi, siellä on kolari! Ja... Siellä on kolari ja siellä on Arto siinä... Ihamäki ympäri ja siinä on toinenkin auto. Ja Arto Ihamäki ainakin oli siinä ympäri siinä, ja siellä on myöskin Mannisen Markku, eli Markku Manninen ja Arto Ihamäki ovat siinä viimeisessä mutkassa poikittain ja jäävät siihen kyllä ja menettävät todella paljon sijoituksia siinä. Jäävät aivan siihen pakan viimeiseksi siinä, ja siellä tosiaankin niin kuin saadaan draamaa tähän heti alkuun. Joo, ja nyt on tosiaan kyllä tulosliuska heittää useampaan otteeseen on kyllä 3 tapahtumaa radalla, että tulosliuska heittää koko ajan volttia, että tässä saas nähdä nyt, että odotetaan päivitetyt tulokset tässä täyden kierroksen verran, koska pari kaveri ainakin varikolle joutuu ajamaan, sen takia tulosliuska menee hetkeksi aivan totaalisen sekaisin. Mutta sillä välin siellä kärjessä Klaus Kivekäs pysyy edelleenkin aivan Tommi Hahkan perässä kiinni ja on tuossa todella vahvasti haastaa Tommi Hahkaa. Tämä on varmasti Tommi Hahkallekin semmoinen tilanne, mitä hän ei ehkä itse, no en tiedä, itseluottamus näillä kuskeilla pitää olla kova, mutta en olisi kyllä ainakaan itse ennen kisaa pakko myöntää, uskon, että Tommi Hahka johtaa kilpailua 3. kierroksella. Joo, ei kyllä todellakaan, kun karsintakisaan lähdettiin, siellä oli Vuorenmaa Kivekäs kaksikko täysin karussa ja Hahkalla oli itse asiassa lähestulkoon sekuntia hitaampi aika siihen karsintakisaan, mutta kaveri kyllä näytti karsintakisasta, että kyllä kulkee itse kisavauhdissa hyvin ja todistaa sitä tässä kyllä, että takana on kuitenkin top 3, top 5 MM-sarjan F1-kuski, eli kylmät hermot on kaverilla. Todella kylmät hermot kaverilla, ja siellä Joni Takanen ajaa siinä, jää hieman tästä joukosta. No otti viime kierroksella hieman kiinni, puolikymmenystä siinä kiinni, mutta Joni Takanenkin pysyy loistavasti siinä 3. Joni Takanen ei ole mikään kokeneimmasta päästä näistä kuljettajista. Siellä on monien vuosien kokemuksia näillä kuljettajilla, mutta Joni Takanen tosiaankin on ollut Sim Racingin parissa vasta 9 kuukautta. Joo, ja eikä ole edes... Täällä on useampi kaveri tässä FSRC:n avauskisassa mukana, josta ei ole oikeastaan niin kuin vielä pari kuukautta sitten kuultu yhtään mitään. Ja täytyy sanoa, että niin kuin näiden lukuisten harjoitussessioiden pohjalta, mitä nämä kaverit on tässä ajanut viimeisen parin viikon aikana, niin hirmuista nousua on kyllä nähty tuolta, niin varsinkin häntä päästä kärkeä on kurottu kiinni sekuntikaupalla. Tässäkin karsintakisan aikaa, tai ennen karsintakisoin aikaa, jos taisi olla, oliko 3 sekuntia kuin top 30, että aika tiukkaa läjää mahtuu koko paketti. Kyllä, ja sillä välin Joni Haakerilla on hieman vaurioita siellä vasemmassa takakulmassa liekastettu tuon ensimmäisen mutkan kolanin syytä, ja siinä on Miika Haapanen ja Petteri Kotovaara aivan hänen kontissaan kiinni ja haistelevat siinä mahdollista 4. sijaa. Eli siinä ihan kärjen tuntumassa käydään kovaa kamppailua tällä hetkellä sijoituksista ja kovaa kapinaa. Kilpailu on kuitenkin ajettu tästä vasta 5 minuuttia, 5-6 minuuttia. Kyllä. Ja nyt otetaan kyllä vähän aggressiivista osumaa siinä jo. Siinä on Miika Haapanen Haagnerin takana ja nyt todella pienillä marginaaleilla mentiin ykkösmutkaan. Haapanen siinä väkipakolla haluaa Haagnerista ohi. Selkeästi olisi enemmän ruutia Haapasen autossa ja tästä saadaan kyllä melkoinen vääntö, kun siinä Kotovaara on vähintään yhtä hyvillä vauhdilla. Nyt Haapasen takana ja nyt näettekö Haapanen hakee ohitusta Haagnerista ja samaan aikaan Kotovaara oli lähtössä Haapasesta ohi. Nyt mennään vierekkäin T5 tähän ylämäkeen, josta juuri rataesittelyssä sanottiin, että tuohon on potentiaalinen ohituspaikka ja hienosti vie ohituksen
Haapanen loppuun asti, jos vaan uskaltaa tuon kuutoskurviin painaa sisältä ja uskaltaa kyllä. Upea ohitus Haapaselta kyllä. Tuo kuutoskurviin sisälinjaa meneminen vaatii kyllä jäiset hermot. Kyllä siinä tuomaristo juuri ilmoitti tosin Haapasesta tuosta, että Haapaselle tuli varoitus peräänajosta tuon tilanteen yhteydessä, mutta Haapanen siinä kuitenkin niin kuin pystyy tuon sijoituksen kuittaamaan ja siinä on nyt Petteri Kotovaara seuraavaksi, jolla on Joni Hagner, Porin oma poika tuossa tähtäimessä ja Hagnerilla on kyllä varmasti tällä hetkellä kuumat paikat, sillä vaikka Hagner onkin todella nopea kuljettaja, kuten ennen kilpailua avattiin ja varmasti myöskin todella taistelutahtoinen kuljettaja, niin ei autolla, joka on rikki, niin vain pärjätä ehjää autoa vastaan. Tai jos pärjätään, niin se tulee olla todella kovan työn takana. Todella tulee, mutta tässä kun katselee taas kuvien ulkopuolelta, niin kärkikaksikko vetää täsmälleen samaa vauhtia tuolla Hagnerin pakan edellä kuin mitä Joni Takanen siellä 3, mutta siinä on pikkainen hajurako päässyt venähtää tuohon Tommi Hakka, Klaus Kivekäs siis puolen sekunnin päässä toisistaan kärjessä, sitä 2,4 sekuntia jäljessä Joni Takanen, eli periaatteessa vetoapui hänellä ei enää ole, mutta täysin samaa vauhtia ajaa kuin kärkikaksikko. Siinä sitten Takanen tästä, Haapanen Hagner kaksikko tästä taistelutuoksinnasta johtuen vetää pikkasen hitaammin ja ero on revähtänyt top 3 ja sitten tuo lopupakan välillä jo 5 sekuntiin. Aika huikea jäppi näinkin nopeasti. Kyllä erot revähtää siinä nopeasti, kun siinä vähänkin taistellaan ja kärki pääsee ajamaan niin sanotusti puhtaasti, eli eivät siinä rintarinnan ajan, niin siinä nopeasti pääsee kyllä kärkijätkät karkuun, jos vauhti olisi muuten lähestulkoon saman aikaan kuin Kim Eriksson on ottanut tuon Petteri Kotovaara ja Joni Hagner kaksikon kiinni, pari valjakon siinä ja liittyy tähän kapinaan varmasti nopeasti mukaan, kuten myös Teemu Toikko, joka ajaa siinä Erikssonin perässä. Eli tässä alkaa Joni Hagner kerätä pientä junaa tässä peräänsä ja siinä varmasti tulee olemaan mielenkiintoisia hetkiä näillä kaverilla käsillä. Joo, ja mielenkiintoisia hetkiä tällä radalla voi melkein sanoa, että vietetään joka ikisessä paikassa, että niin kauan kun radalla olet ja yrität kilpaa jonkun kanssa ajaa, niin selvitymistaistelua tämä rata kyllä on, että yhtään pientäkään virhettä ei saa tällä radalla tehdä, koska hietikkoon kun sinne joutuu vaikkakin puolen auton mitan verran, niin sitten kutsuu todella monessa mutkassa erittäin lähelle rengaskasaan, ja jos siihen rengaskasaan jäädään, niin riski on se, että siitä sitten joutuu hinauksen ottamaan varikolle tai keskeyttämään kilpailun kokonaan. Kyllä, ja se on tietenkin todella ikävä kun hieman turvikkoa tai hietikkoa tässä tapauksessa hipaisti ja siihen seinään kiinni, niin se on sitten kisa hyvin nopeasti ohi. Ja myöskin silloin kun rengasvalli ei vaadi, niin se on se betoniseinä, mikä vaanii. Ja betoniseinä tunnetaan yleisesti kovana aineena, joka ei hirveästi anna periksi. Kyllä sanoisin, että se on se auton ripustusalusta ja sitten tuo auton kylki, joka siinä ensimmäiseksi antaa periksi. Saman aikaan, kun siinä Hagner edelleenkin pysyy yllättävänkin hyvin, pakko sanoa tässä vaiheessa yllättävän hyvin Miika Haapasen perässä vielä siinä. Ja varmasti ainakin yrittää parhaansa sen mukaan, että pysyy tuossa myöskin jatkossa kiinni, koska hänellä on ensiarvoisen tärkeää tällä hetkellä se, että hän tuossa perässä pysyisi, koska jos hän tuosta kyydistä tippuu, niin se vain lisää nälkää sitten tuossa takana tulevalle Petteri Kotovaaralla ja Kim Erikssonilla päästä hänestä mahdollisimman nopeasti ohi, ja silloin on siinä se riski, että siinä tapahtuu jotain, mitä Hagner ei välttämättä halua tapahtua. Joo, ja kun katsoo tässä, että heti saman tien kun pääsi Haapanen ohi tosta Joni Hagnerista, niin seuraavalla kierroksella Haapanen tykittää 20,7, joka oli täysin sama kierrosaika, minkä vetää kärjessä Kivekäs Hahka kaksikko, eli aika lailla täytyy sanoa, että se ei tarkoita, että vaikka et ole top 3, etteikö sama kierrosaika. Kotovaara ympäri ykkösmutkassa. Petteri Kotovaara on spinnannut ykkösmutkaa ja tämä on todella ikävä paikka. Hän jarrutti aivan liian myöhään tuohon ykkösmutkaan ja siinä joutui lyömään jarrut siinä lukkoon, ettei osu Joni Hagnerille, ja hän on nyt siinä ympäri ja menettää paljon sijoituksia. Palaa siinä kyllä takaisin radalle, mutta taitaa olla tällä hetkellä siellä 19, kun siinä Pekka Tuomainen menee vielä hänestä ohi. Joo, koitetaan saada tuosta hidastustuoreelta, että mitä siinä Kotovaaralle oikein tapahtuu. Otetaan ihan hidastuskuva ihan näillä hetkillä. Ja näin ollaan kuvassa ja katsotaan nyt sitten, että mitä siinä Kotovaaralle tapahtuu, saadaanko siitä nyt järkevää hidastuskuvaa aikaiseksi. Nyt jostain syystä toimii hidastuskamerat erittäin loistavasti, ne eivät nimittäin anna minkälaista hidastuskuvaa. Joten tekniikan piikkiin menee tämä virhe, eli Kotovaara saadaan sitten ihailla sijasta 17 ja kovalla atakilla hän sieltä takas lähtee, mutta jostain kumman syystä kamerat nyt eivät suostu hidastuskuvaa näyttämään, eli se homma kuivui siihen, mutta Kotovaara kuitenkin ympäri ykkösmutkassa. Kyllä, ja tämä on
todella ikävä Petteri Kotovaaralle tämä tilanne, koska vaikka hän on todella entinen VCS-kuski, todellakin MM-sarjan entinen kuski ja lähti tähänkin kisaan suurella ätäkillä. Ja Kotovaarallahan oli hieman epäonnea myöskin noissa karsintakilpailuissa. Siinä hänelle sattui ja tapahtui. Siinä taisi olla Jari Lohtari, joka asui hänen peräänsä viimeisessä mutkassa ja Kotovaara sitten siitä ympäri ja joutui tämän takia sitten hieman taaempana kuin normaalisti lähtemään. Eli todella on ollut nyt epäonnea siinä Lappeenrantalaisella. Joo, ja tällä hetkellä kärkikaksikon menon kun siirrytään takas, niin edelleenkin siinä ei nämä kaverit kyllä saa toisistaan minkään sortin eroa toisiinsa, että sen kierrosajan, minkä Haakka voittaa 500 edellisellä kierroksella, niin seuraavalla Kivekäs ottaa takaisin. Ja tossa täytyy kyllä sanoa, että vaikka Kivekäs tuossa näyttää tosi nälkäiseltä, että ohi pitäisi päästä, mutta jos Kivekäs tuosta ohi menee, niin en jaksa uskoa, että Haakka tuosta putoisi kyydistä yhtään mihinkään. Joo, ei siinä, jos ennenkin saa vähän pelättiin sitä, että Kivekästä saattaisi porukalta ajaa karkuun, niin Tommi Haakka kyllä todistaa nyt sen, että ei hän ole päästämässä Klaus Kivekästä mihinkään. Honda Simsportin kuski saa kyllä tehdä täyden päivätyön, jos meinaa tämän kilpailun voittaa. Siitä pitää Tommi Haakka huolen. Ja myöskin pakko sanoa, että kyllä myöskin Joni Takanen on tässä se musta hevonen sen suhteen, että hän saa ajaa aivan täysin rauhassa puhtaassa ilmassa, pystyy säästelemään kumeja, ei tarvitse huolehtia yhtään mistään, ja sitten varikkostopeilla ja muutenkin niin pystyy sitten tuolla vauhdilla aikana aivan kärjen tasolla, niin pystyy siinä takaisin taistelemaan ja mahdollisesti tässä kilpailussa jopa yllättämään tämän kärkikaksikon. Joo, ja tässä vasta eletään kierrosta 10 tällä hetkellä, eli varikkokäynnit tapahtuvat noin suunnilleen viimeistään 22 kierroksen kohdalla. Luonnollisesti kuljettajilla on optio mennä varikolle ottamaan se tarvittava polttoainemäärä heti siinä vaiheessa, kun bensatankki sen sallii. Bensatankki siis on rajoitettu tässä kisassa 45% maksimista, joka takaa sen, että maksimissaan puoli tuntia kestää näiden autojen polttoainetankki. Ja siinä voidaan kyllä esimerkiksi Kivekäältä nähdä, Kivekäs tuossa takana nimittäin todennäköisesti, ellei saa ihan nyt mahtavia raneja jonnekin mutkaan, niin voisi kuvitella, että Kivekäs tuossa nostelee suorapäässä ja varmistelee pikkasta bensasäästöä. Ja jos sillä kierroksen ylimääräistä pääsee, niin se voi olla melkoinen lopputulosero sitten, kun varikolta tullaan ulos. Kyllä, ihan ehdottomasti se on asia, mikä on otettava huomioon sillä välin, kun meidän Twitch-chatissa saatiin kysymys, ihan kansainvälinen kysymys henkilöltä nimeltä Ernesto. Ja Ernesto kysyi siinä, että where's Elomaa? And the answer to that is that Aleksi Elomaa is currently driving in 33rd position on 10th lap. He is about a minute behind the leaders and he has a damaged car. So at some point something happened to Elomaa. I'm guessing turn number 1 on the first lap, and so Elomaa is far behind the leaders. Ja tässä nyt voitaisiin samalla kun kärkikaksikon edesottamuksia tässä pikkasen katsotaan, niin katsotaanpas tällä hetkellä kilpailun suurimmat nousijat. Eli siinä ruudussa Miika Haapanen sijalla 4 on tällä hetkellä noussut startistaan 10 sijaa, Santeri Kallukin noussut 9 sijaa. Ja kärki 10 ainoa putoaja tällä hetkellä on Klaus Kivekäs, joka vain 1 sijaa ottanut takkiin. Sitten siinä 10 ulkopuolella Jukka Savolainen 11 sijaa noussut, Eskola on noussut jo 12 sijaa, Jere Jänis 17 sijaa. Tuo on jo melkoinen suoritus, kun ajattelee, että ajetaan top 20, että 17 sijaa tullaan ylös. Vastaavasti sitten nämä keskeyttäneet kaverit, eli Aleksi Uusiakkola, Marko Penttinen, lähestulkoon 30 sijaa takapakkiin, eli raskas pettymys avauskisasta näille kavereille. Kyllä, sillä välin kun Petteri Kotovaara on jo ainut siinä Pekka Tuomaisen kiinni ja edellä ajavan Pakan kiinni ja yrittää siinä haastaa Tuomaista tuohon nopeaan kinkkiin ja varmasti Korkkiruuvin yrittää uudestaan rinnalle siinä ohitse. Nyt vaan Kotovaaran kannalta olisi tärkeää muistaa se, ettei liian aggressiivisesti nyt ohi. Ja nyt on mahdollisuus Klaus Kivekällä, aivan realistinen mahdollisuus lähteä nyt haastamaan tuohon ykkösmutkaan, jos Kivekäs niin haluaa. Ainakin ulkolinja lähtee hakemaan, Haakka joutuu ottaa puolustavan linjan ykkösmutka, syvälle menee jarruihin Kivekäs. Nyt loppuu pito sitten ulkokautta, kun ei ole optimaalinen linja siellä ulkolinjalla, mutta todella aggressiivisesti lähti Kivekäs kyllä ohitusta hakemaan. Jos just spekuloitiin sitä, että bensaa säästetään pikkasen, niin todella aggressiivisella asenteella on kyllä Kivekäs tässä liikenteessä. Ja tässä chatissa saman aikaan kysyttiin, että minkä takia puolilla kavereilla näkyy DNF tulosliuskassa. Se johtuu ihan tulospalvelun pienestä niin sanotusta bugista, joka vähän väliä, kun kaverit tietyssä järjestyksessä maaliviivan ylittää, niin tämän radan profiilista johtuen tulospalvelu hetkellisesti luulee, että kaverit tuolla kärki 15 ovat yhtäkkiä kilpailu keskeyttäneet, eli tämä ei ole todellakaan totuus. Kilpailussa keskeyttäneitä kuskeja nimittäin on tällä hetkellä vasta 7 kappaletta, eli vaikka tuo tulospalvelu näyttää DNF, niin sitä ei ole uskominen. Kyllä, ja nämä keskeyttäneet kuskit ovat siis Jari Lohtari, Kimmo Soiminen, Joonas Nukarinen, Akseli Salmi, Antti Salminen sekä Juha-Pekka Lammi. Raskas pettymys varmasti heille. Siinä on muutamia koviakin, todella kovia nimiä tietenkin kaikki, mutta äärimmäisen
jopa niin kuin kärkiporukan suosikkeja siinä ehdottomasti, muun muassa juuri Lohtari ja Suominen, jotka jäivät siihen ensimmäisen mutkan kasaan sitten. Ja tässä nyt seurataan sitten sieltä 6 ja 7 taistelua. Kim Eriksson vastaa Teemu Toikka ja kaverit tässä aika lailla tasasta tahtia ovat kierrosaikoja tahkoneet. Nopeimmat kierrosajat kaverilla 21.4 ja 21.5 ja viimeinen kierrosaika 21.8 ja 21.9. Eli ihan käsi kädessä nämä kaverit menee ja täytyy sanoa, että näiden kavereiden edessä sitten top 5 on ihan omilla luvuilla. Eli tästä kun hypätään 1 pykälä eteenpäin Joni Haageriin, niin ajasta tippuu sitten yli puoli sekuntia jo kerrasta. Eli tässä vaiheessa ruvetaan sitten jo katsomaan sitä, että jollain kaverilla ei vaan sitten renkaat enää kestä. Joo, ei, ja sekin on semmoinen asia, mikä kannattaa tässä muistaa, että kovaa taistelua voi kyllä vääntää, mutta se syö sekä kellosta aikaa että sitten renkaita. Ja siinä ollaankin sitten siinä pisteessä, että kun on ajettu esimerkiksi, kun kilpailua on nyt vielä 28 minuuttia ajalla, mutta sitten kun kilpailu on 18 minuuttia ajalla, kun ajetaan 5 kierrostakin eteenpäin, niin se on ihan oikeasti todellinen ongelma, jos renkaassa ei enää yksinkertaisesti ole pitoa, niin ei siinä voi oikein kovaa ajaa. Ja tässä nyt sitten kuvissa Christian Lindroth käy sitten vääntöä Timo Eskolan kanssa sijasta 14. Lindroth on ollut tossa jo muutaman kierroksen ajan tuossa aivan iskuetäisyydellä ja katsotaan nyt sitten, lähellä on, mutta lähtee nyt siinä jo heti kun pääsee sanomasta, niin joutuu todella paljon hidastamaan tuossa Eskola, ettei käy todella pahaa onnettomuutta tuossa kuutosmutkan kinkissä ja Christian Lindroth sitten kiittää ja kumartaa luonnollisesti tuossa niin kuin näette, niin ei Lindrothille jäänyt yhtään reaktioaikaa, kun siinä aivan kontissa menetään ja Eskola joutuu pikkasen nostamaan ekstraa, niin melkein voisi sanoa, että hyvällä säkällä selvisi Lindroth tuosta ilman suurempia vaurioita. Kyllä, todellakin oli siinä Tuurio matkassa ja siinä Jere Jänis on heti haastamassa myöskin siinä Timo Eskolaa ja on... Ja nyt lähtee Toikka kuutossijasta haastamaan ulkokautta, niin kuin Kivekäs lähti Haahkasta vähän ajan sitten. Pystyykö kantamaan ulkokautta tarpeeksi vauhtia vierekkäin? Kyllä pystyy, Haakka lähtee ulkokautta, jolloin saa kolmosmutkaan nyt sitten sisälinja ja tyylipuhdas ohitus Toikka sijalle 6. Kyllä, todella upea ohitus siinä Teemu Toikalta. Harvoin näkee, että tuo ulkokautta muuvi tuohon ykkösmutkaan onnistuu. Siinä on moni yrittänyt, mutta harva siinä on onnistunut, mutta Teemu Toikka siinä onnistuu ja tyyli puhtaasti kuittaa itselleen tuo kuutossijan Kim Erikssonille. Ja siinä on sitten nyt Toikalla melkoinen työsarka edessä, koska vaikka tosiaan kilpailu kesto on 33 kierrosta noin suurin piirtein, eli tässä on vielä yli 19 kierrosta matkaa maaliin jopa kärkikavereilla, niin 7,5 sekuntia on ero Joni Haagneriin ja siinä saa kyllä, kun siinä jokainen voi päässä laskea, että kun pitäisi noin 15 kierroksesta ajaa kaveri kiinni 7,5 sekunnin päästä, niin kyllä siinä aika kovaa saa mennä. Todellakin siinä pitää mennä oikeasti sitten täysillä ja pulistaa lattia ja ottaa kaikki autosta irti, mutta se täytyy muistaa kuitenkin, että siinä Haagnerilla on auto hieman rikki ja se sitten saattaa vaikuttaa siihen, että Haagnerilla jossain vaiheessa nuo renkaat ehkä kuluvat nopeammin. Me emme tiedä tosiaan mitä noiden Haagnerin auton tarkkoja vaurioita, mutta kyllähän se jo kuvista näkee, että Haagnerilla on siinä takakulmassa vauriota ja se vaikuttaa sitten myöskin Haagnerin ajamiseen. Ja edelleen kärkikaksikko aivan samoissa, missä on menty jo pitkän aikaa. Klaus Kivekäs jatkuvasti 2.30 päässä, hirmuinen hiilostus päällä. Lähestulkoon voidaan jo sanoa, että ton kovempaa painetta on jo kilpa-autolla hyvin vaikea pitää, kun alle 30 päässä ollaan toisen kaverin puskurissa, niin siinä ei ole hirveästi marginaalia kyllä. Ja siinä ruvetaan puhumaan jo takana olevalla, että niin kuin tästä nyt sisäkamerasta voidaan Klaus Kivekällä todeta, että tästä kun menet vähänkään lähemmäksi, niin alkaa jo näköä haittaamaan, koska ei enää näe mutkaa käännettäessä kanttareita. Ei, ja siinä on muutenkin, jos ajaa todella lähellä toisen perässä, niin siinä toisenkin edellä oleva kuljettaja, ihmisiä nämä kaikki kuljettajat on. Sieltä tulee virheitä, ja siinä jos tulee se virhe, niin siinä yksinkertaisesti on aikaa sitten reagoida. Ja se aivan pieni virhe, niin voi aiheuttaa se, että kumpikin kuljettaja on yhtäkkiä ympäri, ja siellä sattuu sitten kolari, ja sitten ihmetelläänkin, että no, mitäs nyt tehdään? Kärkikaksikko ajaa ulos, ja siinä kohtaa se on sitten se takaisen mahdollisuus. Ja tätä varmasti Joni Takanen myöskin kyttää siinä, että kärkikaksikko alkaisi vaan taistelemaan entistä verisemmin, että hänellä olisi sitten mahdollisuus ottaa paremmin siinä kärkeä kiinni. Nimenomaan, mutta täytyy kyllä sanoa, että tässä Haakka, Kivekäs, Takanen vetävät kyllä niin robottiin kierrosaikaa, että vaikea tuohon on kyllä millään tavalla vastata. Haakka viimeinenkin kierros 20.8, Kivekäs takana 20.9 ja Joni Takanen kolmantena 3 sekunnin päässä 21.0. Eli kärkikaverista kolmanteen niin 20 eroa ja sitten, no okei, Haapanen siinä viime kierroksella vetää 20.9, mutta eroaa siinäkin jo 5 sekuntia takaisin, että Haapanen ei kyllä yhtään periksi anna mitään, ei saa Takanenkaan ilmaiseksi tuossa 3. sijalla, mutta iso päivätyö saa kyllä tehdä. Todellakin. Ja sillä välin kun siinä kärkkaksikko alkaa ottaa kiinni Marko Penttistä, joka on tosiaan jäänyt kierroksella siinä jo jälkeen. Marko Penttinen siellä 30, kokenut kuljettaja varmasti antaa siinä
puhtaasti tilaa heti kun kaverit siihen tulevat, mutta tämä kaverit siinä tarpeeksi lähelle tulevat. Mutta tämäkin on yksi asia, mistä tietenkin kannattaa mainita, on se, että kierroksen ohittaminen tällä radalla, kun ei niitä pitkiä suoria oikein ole, niin se ohittaminen on hyvin vaikea, kuten tässäkin nähdään. Siinä Penttinen yrittää parhaansa mukaan päästään, mutta Haakka joutuu siinä hieman odottamaan ja siinä myöskin Klaus Kivekäs pääsee ehkä mahdollisesti. Ja siinä on se yksi iskun paikka Klaus Kivekkäällä. Ja siinä on Arto Ihamäki spinnannut siinä kuvien ulkopuolelta, tai nyt saadaan ruutuun, ja Arto Ihamäki oli vielä, oliko top 10, kärkikymmenikköä hätytteli, ja sitten yksi yksinkertainen spinni, ja päivä ohi Ihamäellä. Siinä joutuu ottamaan hinauksen varikolle, ja kyllä sijoituksia tulee takkiin armottomasti. Kyllä, se on valitettavaa mitä Ihamäellekin tuossa kävi. Hän on jo todella vahvaa ja hyvää kilpailua, aivan täysin niin sanotusti puskista. Ei ollut semmoinen kaveri, mikä piti itsestään mitään hirveää meteliä ennen kilpailua. Ei ole tasaista vahvaa suoritusta ja sitten yksi spinni pilaa koko päivän. Mutta se on armotonta, se on motorsporttia. Ja se on se, miksi tämä laji onkin niin jännittävää, yksi niistä syistä. Nimenomaan, ja tässä kun vielä paperilla kerettiin tätä alkukautta spekuloimaan, että tässä tosiaan edessä tulossa vielä tällä kaudella huomattavasti niin sanotusti kilpailuystävällisempiä ratoja, kun tämä on kauden avauskisa Laguna Secassa, on niin sanotusti puhutaan mikkihiiriradoista, eli ohittaminen on harvinaisen paljon hankalampaa, niin kyllä jos tämä kisa nyt antaa mitään osvittaa sitten, kun mennään semmoiselle radoille, missä ohittaminen on, puhutaan jo vetoavuissa roikkumisesta ja niin vetoavulla ohittamisesta, niin huikea kausi on edessä. Aivan huikea kausi. Nämä jätkät on pistänyt tähän ekan kisaan sellaisen spektaakkelin pystyyn, että ei tässä meinaa perässä pysyä täällä kopissa, että siinä on kyllä kärkikaksikko pannaan aivan uskomatonta vauhtia. Siellä on ennakkosuosikkia ulkona kilpailusta heti alkuunsa, se on yllättäjiä, siellä on Tommi Hahka kärjessä, kukaan olisi ikinä uskonut. Siellä on jätkiä, joita ei olisi veikattu sinne kärkeen, niin siellä kärjessä ollaan nähty huikeata vääntöä. Siellä on nähty draamaa ja dramatiikkaa, nyt kisasta on vielä puolet jäljellä. Joo, kun tässä katsotaan nyt sitten ruudussa Jere Vikki siellä 10 ajaa tuota vaaleanpunaista Eero Vuorenmaan autoa. Eero Vuorenmaa siis ajaa Eero Vuorenmaata takaa. Eero Vuorenmaa siis tuo virallisen aika-ajon Paul Sitterin 30 tuhosi Vuorenmaa kaikki muut mukaan lukien Klaus Kivekkään, joka oli puolestaan, oliko 40 karussa kolmannella siellä ajanutta. Eli Vuorenmaan huikea aika jo suoritus on nyt sitten finaalissa 9. sijaan vaihtunut, mutta kuitenkin ottaen huomioon, että karsintakisassa Vuorenmaalla ei kulkenut, niin hyvä parannus silleen, että nyt ei ole isompia virheitä tullut. Kyllä, Vuorenmaa ajoi todella loistavasti siinä aikaa, jossa ja pystyi siinä kyllä yllättämään kaikki. Siis kuljettajat eivät ole tuskaa sitä Vuorenmaa aikaa, mutta todellisuutta se oli. Karsinta meni sitten hieman plörinäksi siinä sladitellessa ja muutenkin ei aivan niin hyvin kuin olisi voinut mennä, mutta Vuorenmaa ajaa vahvaa kisaa on siellä top 10 puolella. Sillä välin kun tuomaristolta saadaan tiedot, että Sebastian Lindqvist saa mustan lipun varikon läpeä rangaistuksen kierroksella 16 ensimmäisessä mutkassa sattuneesta päälle ajosta. Eli Sebastian Lindqvistille varikon läpeä rangaistus. Tämä varmasti kyllä pilaa hänen päiväänsä sitten entisestään. Joo, ja voisin melkeinpä vannoa, että Lindqvist, sä voit sen puhakka siitä vielä tarkistaa kaikessa rauhassa, mutta voisin melkein kuvitella, että Lindqvist oli se syypää Ihamäen spinniin, koska Ihamäki siinä protestinoloisesti tuomareita kutsui heti sen pyörähtämisen jälkeen. Kyllä siinä Sebastian Lindqvist käänsi mutkassa sisään todella ahneesti sieltä ulkomutkasta tuohon T1 toiseen apeksiin ja sitten siinä ensimmäisen mutkan toiseen apeksiin niin sanotusti. Ja nyt on Tommi Haakka tekee pienen virheen neloskurvista viitoskurviin. Mennään nyt sitten Kivekäs ulkopuolella, Haakka sisäpuolella. Kivekäs siinä ilmeisesti yritti ulkokautta sitten poimia parempia vauhtia tähän ylämäkeen. Ei ihan onnistunut, mutta kyllä Haakka kovan paineen alla on, kun pienikin virhe, niin saman tien ollaan vierekkäin. Kyllä se on todella stressaavaa tuossa ajaa jatkuvasti siinä, kun toinen kaveri seuraa perässä. Varsinkin kaveri on kaliberia, mitä Honda Simsportin kuljettaa Klaus Kivekäs siinä on. Ja Klaus Kivekäs saalistaa Hahkaa. Hahka on sitä koko ajan tähtäimessä ja joutuu jatkuvasti ajamaan jatkuvalla syötöllä aivan täydellisesti. Tai sitten niin kuin siinä on Klaus Kivekäs ohi kuin ajatus. Ja tuohon on tosiaan pakko lisätä tuohon äskeiseen, että kyllä tosiaankin Sebastian Lindqvist sai rangaistuksen siitä ja oli syypää siihen Arto Ihamäen spinniin. Eli siinä autot osuivat yhteen ja siinä ihan selkeästi Sebastian Lindqvist käänsi liian ahneesti sisään ja näin ollen Ihamäki oli ympäri. Ja tässä nyt sitten ruudussa vähän kauempaa kärjestä sijat. Onko nyt sitten 19, 20 ja 21 ruudussa, eli Tomi Mäkinen, Ari Härö ja Simo Holmi. Näillä kavereilla on sijoitus vaihtunut tuostakin ja tässäkin puhutaan samanlaisesta pakasta kuin tuossa alussa oli se Haaknerin ja Haapasen vetämä kolmikko, eli
oliko siinä Hagner, Haapanen ja Kotovaara, niin ihan sama Kyllä. tilanne tässä, eli suhteellisesti sama vauhti kaikilla kavereilla, pieni virhe yhdeltä, niin 2 tulee ohi. Joo, ja siinä se vaatii oikeasti sitä, että siinä kun pakassa ajaa, niin siinä pitää kyttää paitsi eteenpäin mahdollista ohituspaikkaa, niin myöskin peileihin, koska jos sä teet sen virheen siinä, että sä ytkät jostain ohi, et pääsekään ohi, niin siinä tulee toinenkin kaveri saman tien sitä rinnalle ja kuittaa sen sitten siitä, että siinä on melkein paras paikka tuossa pakassa tällä hetkellä on siinä pakan perällä, koska sitten näkee kaikki tapahtumat, voi ihan rauhassa katsoa ja sitten voi sitten suunnitella siinä, että miten nämä kaverit ajaa ja näin päin pois. Jos mä olisin irti tuolla ajamassa, niin mä ajaisin tällä hetkellä tossa, missä Simo Holmi tällä hetkellä ajaa. Hakisin oikein itteni siihen, että pystyisin siinä pakan perällä sitten olemaan ja niin sanotusti tilannetta kyttäämään. Ja siinä Simo Holmi taas tuli toisia ajatuksia ja sieltä tulee todella nätisti ykkösmutkan jarluissa Ari Häröstä ohi. Ja on todella hyvä ohitus samaan aikaan, kun siitä Jere Vikki tulee sitten varikolta ulos. Eli varikkokäynnit ovat nyt virallisesti alkaneet. Siinä Jere Vikki tulee aivan tähän taistelupakan keskelle ja se ei varmasti ole sitä, mitä Jere Vikki itse halusi. Joo, ei todellakaan, koska tuoreilla renkailla nyt olisi menohaluja varmasti sekuntia kovempaa kuin mitä nämä kaverit nyt pystyy ajamaan, mutta todella epäonnenkantamoinen varikkokäyntitaktiikka. Vähän nyt taktiikka valui reisille, niin kuin voisi sanoa, ja tässä tosiaan Ari Häröä seurataan mainittakoon. Tuossa niin kuin toi telemetriäkin ruudulla näyttää, että 31. oli Ari Härön lähtöruutua 7. toista ajaa heppu nyt, eli vaikka siellä on se 7 kaveria keskeyttänyt, niin vakaata kisaa Härö on nyt ajanut. Tuossa kuitenkin top 20 tässä porukassa, niin ei todellakaan ole mikään alaspäin katsomisen arvoinen. Ei todellakaan mikään huono suoritus, Häröltä niin todella vahva ja ennen kaikkea rauhallista ajoa. Siinä on ollut sama aikaan, kun Simo Holmilla on todella suuria vaikeuksia. Hän oli siinä poikittain jo korkkiruupista ulos tullessa ja nyt on uudestaan siinä 10 mutkaan tullessa niin poikittain. Ja Simo Holmi joutuu siinä päästämään Jere Vikin, joka juuri tuli varikolta, niin uudestaan ohitse ja siinä on varmasti myöskin sitten Ari Härö, ei hän tulee varikolle, Härö tulee siis tosiaankin varikolle, kun on vahvaa kisaa ajanut. Simo Holmi ja Jere Vikki ovat siinä nyt jumissa pienessä taistelussa ja tämä ei tee kummankaan kilpailulle hyvää. Ei tee kyllä, mutta jos tuosta nyt onnistuu pitämään sijoituksensa kunnialla kurvin läpi asti tuossa Jere Vikki, niin voisi kuvitella melkein, että horisonttiin katoaa seuraavalla kierroksella, kun uudet nakit on alla. Ja nyt saa sitten nähdä, Vikki oli tosiaan se kärkikaverista tai sanotaan kärki 20, se ketä korkkaa tuon varikkoruljanssin, että saan sitten nähdä, kuka sinne menee seuraavana. Siellä on Ari Härö ja Teemu Valkeajärvi tuli myöskin juuri varikolta ulos, tuli siihen Jere Vikin perään, eli siinä on Valkeajärvi ja Vikki nyt sitten. Ja Vikki tyytyy puolustamaan siinä sijoitusta ja itse en tiedä, että onko tuo sitten fiksu ratkaisu vai kannattaisiko siinä Valkeajärvi ja Vikin hieman rauhoittua ja pyrkiä yhdessä vetämään itseään hieman irti tästä pakasta. En tiedä, kummallakin kaverilla varmaan siinä vauhti riittäisi siihen, että pystyisivät hieman kovempaa kuin takana tuleva Holmi ajamaan. Varsinkin kun Holmien renkaiden kunto on mitä on. Joo, ja Valkeajärvi tosiaan on tästä ihan kommunissakin tuttu kaveri siitä, että tasasta vauhtia pystyy tikkaa kaveri, mutta vähän voisi sanoa, että välillä liiankin turvallinen kaveri. Ei lähde mihinkään hätiköityihin ohituksiin eikä aggressiivisiin pommituksiin, mutta välillä se on se, mitä Valkeajärvi kyllä otteisiin tarvitsisi. Että puhutaan siitä, että pikkainen yksi aggressiivinen manööveri niin voi poikia 10 sekuntia miinusta radalla sitten pitkällä tähtäimellä. Kyllä, ja siinä on sitten Valkeajärvi tosiaankin, mitä itsekin hänen otteitaan on seurannut, niin tarvitsisi pikkasen sitä verenhimoisuutta, semmoista pikkasemmoista verenmakua suuhun siinä. Ja siinä samaan aikaan varikolle tuli nyt lukuisiakin kuljettajia, ehkä mielenkiintoisimmilla heistä Kim Eriksson pystyy kuittaamaan Teemu Toikalta tuon, mikä nyt on radalla ilmeisesti 5 tai 6 sijoitus, niin pystyy kuittaamaan se Teemu Toikalta siinä takaisin varikkokäyntien aikana. Ja kärki sisään, kärkikolmikko, kaikki peräkanaa sisään, Haakka, Kivekäs ja Takanen, kaikki 3 varikolla yhtä aikaa. Ja nyt saa sitten nähdä, että kuka tuon pelin pelasi oikein järkevämmin. Jos nyt pitäisi tästä äkkiä vetää henkkohtainen petti, niin sanoisin, että Kivekäs tankkaa vähemmän aikaa syystä, että hän roikkuu siinä takana koko ajan. Suorien päässä mahdollisesti säästi pienen splashin bensaa. Katsotaan. Kyllä siinä Kivekäs ja Haakka yhtä aikaa irtoavat varikkoruudusta ja sama jatkuu mihin jäätiin. Kyllä se jatkuu aivan siitä, että siinä samassa pattitilanteessa ollaan ja siinä Takanen ehkä jäi hieman, ehkä sekunnin verran suurin piirtein puolisen sekuntia varikolla, ei aivan niin nopeasti pystynyt tuolta varikkorullassa selviämään kuin edellä ajavat Haakka ja Kivekäs. Ja siinä nätisti Markku Manninen päästää kärkikaksikon siitä ohi. Tietää varmaan, että näitä kavereita vastaan on ihan turha tässä vaiheessa taistella, siitä ei mitään hyötyä ole. Ja tosiaan kärkikaksikko jatkaa siitä ja sillä välin siellä taitaa nyt olla Miika Haapanen sitten. Kävikö Haapanen varikolla, huomasitko yhtään? Ei ole vielä käynyt varikolla Haapanen. Eli Haapanen johtaa tällä hetkellä kilpailua. Eli Haapanen kyllä, tällä hetkellä. Teemu Toikka tässä ruudussa nyt Kim Erikssonia vastaan sitten edelleenkin taistelee. Ja
kavereilla kierrosajat on nyt sitten johtuen syystä tai toisesta niin pudonnut sitten sekuntikaupalla, että ainakaan tässä telemetrian mukaan Toikka ei olisi käynyt varikolla. Se voi kyllä olla varsin virheellistä tietoa. Katsotaan sitten, kun saadaan täyskierros kasan, että kävikö nämä molemmat sällit varikolla. Kyllä kävi. Ei. Kyllä kävi. Kävi varikolla siinä kierrokseen ennen kärkijätkiä. Siinä puhuttiin, että siinä Kim Eriksson tosiaan tuon takia pääsi Toikan edelle siinä uudestaan. Ja tämä vääntö on jatkunut kisan mukaan. Siinä on Toikka välillä pääsi jo Kim Erikssonista ohitse, mutta nyt on siinä Kim Eriksson takaisin päässyt tuohon niin sanotusti piikkipaikalle tämän kaksikon kohdalla. Ja nämä jätkät ovat kyllä pistäneet todella kliiniä ja hyvää taistelua koko kilpailun ajan ja pystyy siinä vääntämään. Varmasti nähdään, että tuo vääntö jatkuu kilpailun loppuun asti. Se, että kumpi tulee edellä maaliin, sitä on mahdotonta vielä sanoa, mutta se selvii tässä tosiaan kilpailun kuluessa. Todella selviää kilpailun kuluessa ja nyt saa sitten edelleenkin se kärkikaksikko edelleenkin siellä rutistaa 20 sisällä toisistaan. Nyt kun se varikkokäyntikään ei enää Kivekästä pelasta, niin mitä luulet, lähteekö Kivekäs hakemaan aggressiivisesti pienen keskeytyksenkin uhalla tai kolarin uhalla ohitusta vai tyytyykö ottamaan kakkossiaan ja varmistelemaan pisteitä niin kuin Häkkinen konsana? No sieltä Vaikkakin Kivekäs hakee nyt rinnalle viitoskurvista Haakka pääsee pikkasen huonommin pois, ei kuitenkaan noin kaukaa takaa, ei lähde Kivekäs kuitenkaan pommittaa, vaikka siinä olisi muutama nimeltä mainitsimaton kuski tuohon väliin ehkä lähtenyt painamaan, mutta Kivekäs on kuitenkin kokeneena kehäkenttuna, niin tajuaa paremmin, ettei lähde tuohon kuutosmutkaan noin kaukaa takapäin hakemaan sitä ohitusta, mutta yritystä on Kivekkäällä ja just piti kysyä, että mitä veikkaat, jos lähtee, niin mihin mutkaan lähtee, että tuntuu, että se on vähän säkästä kiinni, että mihin mutkaan saa ne vauhdit. Sieltä oi mikä pommi! Kivekäs tulee aivan järkyttävällä pommilla siihen viimeiseen mutkaan ja melkein teilaa siinä kyllä Hahka pihalle ja tuo on kyllä se, en tiedä menikö jarrut lukkoon, näytti ajovirheeltä, mutta olin juuri sanomassa tuohon viimeiseen mutkaan, minä ainakin itse lähtisin hakemaan, mutta sieltä Kivekäs kyllä herra paratkoon millä pommilla sieltä Klaus Kivekäs tuli, mutta päästään kuitenkin siinä Hahka takaisin edelleen ja en tiedä oliko se sitten kokeneen kehäketun veto, että siinä yritetään niin sanotusti löysiä housua aiheuttaa Tommi Hahkalle vai oliko ihan puhdas ajovirhe? Mitä veikkaat? melkein voisin panna, että tuossa mennään ajovirheen piikkiin, koska niin monta kertaa olen ihan päässyt seuraamaan Kivekkään ajamista ihan niin kuin GT3-sarjassa Bemarilla tai Porschella, millä tahansa tätä kaveria on kattonutkin, niin tuntuu, että vaikka olisi kuinka hyvä paikka, niin ei lähde Kivekäs hakemaan niinku ikinä tommosia syviä jarruja, varsinkaan jos se kunnolla on vieressä, että mä kyllä pistäisin aika paljon rahaa likoon, että jarruvirhe tuossa käy. Joo, kyllä itsekin väittäisin näin ja siinä tosiaan kaverilla on taas kierroksella ohitettavia edessä ja se oli se yksi, mistä piti mainita, se on se yksi, mistä aikaisemminkin hieman kosketettiin, hieman hipastiin sitä pintaa, mutta sanoisin, että toi todella suuri mahdollisuus Klaus Kivekkäälle on se, että kierroksella ohitettava tulee sellaiseen paikkaan eteen, jossa he eivät vain yksinkertaisesti, hän ei voi päästää turvallisesti kärkijätkiä siinä ohi keskelle mutkaa ja siinä sitten Klaus Kivekäs onnistuu pelaamaan tämän tilanteen oikein, siinä on se hänen suuri mahdollisuus. Se tai sitten tuo viimeinen mutka. Niihin mä sanoisin, että Klaus Kivekäs panostaa, koska hän tuskin pystyy tekemään Tommi Hahkaa, eli ampumaan sieltä ulkopuolelta ykkösmutkassa ohi. Että se olisi sitten, niin kun, se olisi sitten jo semmoinen veto, että en usko, että sitten tuo Hahkatasoisen kuljettajan menee läpi. Joo, ei todellakaan mene läpi ja nyt sitten eletään niitä hetkiä, että kaikkien tulisi kaiken järjen mukaan olla jo varikolla käynyt. Kierrosta 26 eletään 33 mahdollisesta ja tässä telemetrian mukaan esimerkiksi Miika Haapanen ei olisi vielä varikolla käynyt, sen täytyy olla kyllä väärä tieto. Täytyy olla väärä tieto, sillä Miika Haapanen on tällä hetkellä telemetrian mukaan 4. ja se on se, missä hänen kuuluisi nyt tällä hetkellä ollakin. Se on se sijoitus, millä hän oli ennen varikkokäyntiä ja se on se sijoitus, millä hän nyt tälläkin hetkellä majailee. Elikkä uskoisin kyllä, että Haapanen on varikolta käynyt, että siinä saadaan virheellistä tietoa vain sitten telemetriasta. Se on se valitettava ongelma tämän simulaattorin tai iRacingin telemetrian kanssa on se, että se ei aina pidä paikkaansa, silloin meidän pitää just silmät auki enemmän radalla ja silloin valitettavasti teille katsojille välillä välittyy täältä hieman valheellista informaatiota ja sitä pahoittelumme nyt, mutta se on asia tuossa, jolle me ei tosiaan voida mitään. Ihan teknisen puolen ongelmia noin. Nimenomaan joo, ja tässä nyt tuntuu, että varikkokäyntien jälkeen varsinkin, niin pikkasen on venähtänyt erot, että jotkut lienee varikkokäynnin ottanut pikkasen liikaa bensaa tai ottanut ihan pelkästään jo läpi ajamalla tuon varikon, niin ottanut pikkasen useamman sekunnin takkia. Niin kuin tuossa harjoituksessa, kun nämä kärkikaverit on noita varikkokäyntejä harjoitellut, niin muistaakseni yhdessä harjoituksessa, kun
tässä oliko Jari Lohtari ja Jonni Takanen, kun ottivat harjoitteluita, mitä siinä varikolla käy, niin peräkkäin olivat ja toinen meni kierrosta myöhemmin varikolle ja pelkästään läpi ajamalla paremmin, niin 5 sekuntia tuli eroa toisen hyväksi, että siinä vaarallinen varikko suora, mutta kun sen onnistuu aggressiivisesti ajamaan puhtaasti läpi, niin hirpuset on kyllä noin niin sanotut gainit tai saa niin aikavoitot, mitä siitä saa. Kyllä, ja varsinkin se on se varikolta ulos tulla se ensimmäinen mutka, todella kapea, hieman ehkä kallistettu väärinpäin ja se on todella hiljaa pitää tulla ja siinä jos onnistuu sen oikein naulaamaan kuntoon, niin siinä voi voittaa sekunninkin jopa. Ja samoin se viimeinen mutka sitten kun tullaan siihen varikolle, mistä puhuttiin, mikä on vaarallinen, mihin ei taida kukaan olla vielä osunut tämän kilpailun aikana, mutta kuitenkin niin kuin todella vaarallisia paikkoja ja siinä on todella suuret riskit, mutta myöskin todella suuret voitot siinä, jos siinä täysin onnistuu. Samaan aikaan kun siinä Juuso Hietala ja Juho Saravo taistelevat sijasta 23 ja 24. Tämä on mielenkiintoista siksi, että heidän takanaan aivan sekunnin päässä tulee Tommi Haakka ja Klaus Kivekäs, jotka taistelevat sijoista 1 ja 2. Eli siinä on 2 erillistä taistelua menossa. Kaverit ovat kierroksen edellä toisistaan ja nyt nähdään mitä tapahtuu, että pystyykö siinä mahdollisesti sitten Juha Saravo kyttäämään, että hän ohittaisi Juuso Hietalaan samalla kun kärkikaksikko ohittaa heidät. Ja se on eräs taktiikka, mitä ollaan nähty monesti tuolla monien luokkien välissä, että multiclass-kilpailuissa, mutta se pystyy myöskin näihin kilpailuihin aivan täysin hyvin soveltamaan. Todella pystyy joo, ja siinä voidaan melkein ottaa peräkamera Juuso Hietalan autosta, kun mennään tästä 4-kurvista kohti 5-mutkaa. Siinä nyt sitten juuri, niin kuin sanoit, Saravo jättää herrasmiesmäisesti, nostaa kaasua, luovuttaa oman taistelunsa, ja nyt saa sitten nähdä, että kuinka pitkään Juuso Hietala haluaa siinä yrittää niin sanotusti hajorakoa pidentää sillä, että estää tämän kärkikaksikon ohittamiset, ja Kivekäs kyllä kurkkii joka ikiseen väliin, mihin vaan ikinä pystyy, niin ei päästä kyllä Haakkaa hetkeksikään vetämään henkeä. Vaikka suoraan mennään, niin silti pikkainen auton vilatus sinne peräpeileihin, niin heti kärkeen on ylimääräistä stressiä siinä Haahkan ratin takana. Ja nyt nähdään sitten, kun Hietala tulee tähän Randy Curviin, niin katsotaan nyt sitten, että missä vaiheessa haluaa nostaa sen kaasu. Tässä kohdassa se ei ole hirveän mieluisaa, ainakaan tällä autolla. Todella helposti väärällä linjalla saada perä irti autoista ja ei vieläkään halua Hietala päästä, mutta väkisin painaa sisälle Tommi Haakka. Ja nyt on joutu sitten Hietala päästämään molemmat ja siinäkö nyt sitten Saravo saa heti perään, kun Hietala jo väkisin yrittää pidättää tätä kärkikaksikkoa takana. No nyt siinä sitten takaisin päästään myöskin Saravo ohi, eli Saravo hoitaa tästä, voisi nyt sanoa, että herrasmieskortin oman taskuunsa ja Juuso Hietala ottaa sitten tämän NS-aggressiivisen kisaajakortin taskuunsa. Kyllä, siinä todellakin niin Juho Saravo pelaa tämän homman todella fiksusti, kun taas Juuso Hietala en sitten tiedä, että tietääkö hän. Varmasti tietää, että siinä ei ole kuitenkaan kaverin nimi, ei ole Juho Saravo, mikä siinä takana tulee, vaan se on tällä hetkellä Joni Takanen. Ja Joni Takanen hyötyy tuosta, että kärkikaksikko jäi siinä Hietalan taakse jumiin. Ja täläyttää siinä jarrupalle oikeaoppisti, päästään takaisin ohi ja Takanen on nyt aivan kärkikaksikon kannassa. Tästä saadaan nyt sitten todella mielenkiintoinen soppa. Se on oikein Tuusulajärven kalasoppaa nyt tehdään, nimittäin nyt ollaan todellakin jännä äärellä, kun kilpailu on vielä 6 minuuttia jäljellä ja siinä kärkikaksikko taistelee, Joni Takanen taas kyhertelee mieluissaan. Hieroo oikein siellä ratin takana käsiään yhteen, se ei ole tietenkään hirveän fiksua ajassa, mutta hieman kuitenkin siinä hykertelee itsekseen, että he, taistelkaa vaan pojat, mä tuun täältä. Kyllä, ja siinä tosiaan yli sekunnin verran otti takkiin Tommi Haakka, Klaus Kivekäs kaksikko, kun siinä Sarravon ja Hietalan takana oli, eli melkein 23 sekunnin puolelle meni edellinen kierros, ja siinä Takanen pääsi huomattavan paljon paremmilla oveavauksella, 21.2 oli, ja tosiaan nyt se ero ei ole enää kuin, mitä siinä nyt sitten on viivalla, 1.3 sekuntia on enää Takanen Kivekkäästä, ja jos tässä nyt sitten viimeisen 4 kierroksen aikana vielä pari kertaa tulee joko kierroksella ohitettava eteen tai sitten Tommi Haakalta pieni virhe, niin Takanen on tuossa aivan kontissa kiinni, ja sen jälkeen voi sanoa, että sen jälkeen Kivekäskin harkitsee 2 kertaa, että mistä lähtee ulkokautta hakemaan ohitusta. Kyllä, nimittäin siinä jos Klaus Kivekäs hakee ulkokautta esimerkiksi ykkösmutkaa ohi, ei pääsekään Haakasta ohi, niin siinä on samalla Takanen ohi kuin ajatus, sitten Takanen on siinä toisena ja kyttäämässä taas Haakasta ohituspaikkaa, että siinä on kyllä Joni Takanen, Halikon Märynummelta Joni Takanen on tuonut kyllä tuliaisiksi sellaista pullaa, että siinä vaan, ei kun uuniin vaan nimittäin leipoo kyllä sellaista yllätystä tässä näin, on jo nyt 3. mitä varmasti niin kuin mies itse sanoi tuossa ennen kilpailua, että tyytyväinen on jos maaliin pääsee. Mutta tässä on niinku todellakin on näillä näkymin maaliin pääsemässä, on kyllä tuomassa todella kovaa pistepottia. On mennyt toki kovaa harjoituksissakin. Ja nyt on todella lähellä jo 10 puhutaan eroa, kun mentiin tuohon Korkkiruuvin jarruun viimeisellä kerralla, eli Kivekäs koko ajan. Se on ollut 2-3 per kierros tuo, kun Korkkiruuvin jarru tullaan. Nyt se oli enää 10, eli Kivekäs yrittää
aivan niin lähellä pysyä kuin miten vaan ikinä irtoaa, että pienikin virhe kun jossain mutkassa tulee, niin olisi suoraan iskuetäisyydellä, mutta Haakka toistaiseksi vielä on onnistunut pitämään hermot paria pientä virhettä lukuottamatta, niin erittäin hyvin paketissa. Ja tässä nyt K&D Simsportin kuljettajallakin, niin en olisi suoraan sanoen uskonut, että näin tiukasti pystyy Haakka pistämään kampoihin, kun katsoo kuinka kaukana Haakka oli aikaa, jossa vaikkakin täytyy sanoa, että nyt on viimeistään todistettu se, että ei se aika jo Haakkan tapauksessa ainakaan merkkaa yhtään mitään. No ei todellakaan, että tässä kilpailussa niin odotettiin, että tästä saattaisi tulla vähän semmoinen jonossailukilpailu, että siellä pallomies saa pallolta voittaa ailee siinä noin sekunnin erolla toissa, mutta siinä kyllä Tommi Haakka on todistanut, että ei niin nopeasti Klaus. Kyllä täältä haastetta tulee. Ja niin kuin, vaikkakin siinä on pakko sanoa, että Tommi Haakala on ollut niin kuin nytkin peilit täynnä violettia ja nyt hakee siinä Klaus Kivekäs hoituspaikkaa tuohon vitosmutkaisessa puolelle, mutta ei edelleenkään riitä. Ei siinä ängen väliin ihan fiksusti siinä hieman luovuttaa ja taas ollaan kinkissä peräkänä ja tässä alkaa tulla Klaus Kivekkäälle pikkuhiljaa kiinni. Joo, tässä ei taida olla kuin enää, onko nyt sitten, nyt menee muuten todella tiukalle, pääseekö nämä kaverit kellon alta ohi, eli 2 kierrosta kestää noin 2.40 ja katsoo nyt sitten ei taida päästä, eli eikä pääse itse asiassa lähelläkään, siinä jää 20 sekuntia suurin piirtein kaula, eli 2 viimeistä kierrosta lähtee liikenteeseen Tommi Haakka ja Klaus Kivekkään toimesta ihan juuri näillä hetkillä ja tiukkaa tulee kyllä tekemään tässä Haakkan kanssa ja mitä veikkaa tässä tällä etäisyydellä, kun nyt mentiin viimeiseen kurviin, tullaan viimeisellä kierroksella, niin tuleeko sieltä Kivekkältä samanlainen vahinkojarru? Niin, se on jännä nähdä, vai tuleeko sieltä, rupeeko sitä Haakka peittelemään sitä sereunaa, sekin on jännä nähdä, että rupeeko Haakka ilmaan pikkuhiljaa peittelevämmin ja nyt jos mä olisin Klaus Kivekäs tossa, niin tossa kannattaisi jättää ehkä semmonen puolen sekunnin taktinen hajurako ja tuuduttaa ehkä semmoselle Tommi Haakka semmoseen fiilikseen ja sitten yllättää Haakka täysin. Mutta se tuskin tulee onnistumaan. Tässä Klaus Kivekkää vaan pitää löytää jostain se rako, mitä hän ei ole löytänyt koko kilpailu aikana. Ja Klaus Kivekäs kyllä varmasti sitä hakee koko ajan aggressiivisesti. Sieltä haetaan, siellä on kumpikin peili täynnä violettia tällä hetkellä Tommi Haakkala. Klaus Kivekkää, Fonacer, K&D Simsport Ruffia on varmasti kummatkin pelit Tommi Haakkala täynnä, mutta vielä hän pystyy ja sinnikkäästi kyllä kestää. Siinä Haakkala on hermot aivan täyttä terästä. Ja nyt on todella lähellä, eli nyt pystyisi jopa hakemaan korkkiruumiin ohitusta. Lähteekö? Ei lähde Kivekäs, yritti painostaa Haakkaa siinä väärälle linjalle. Nyt piti katsoa, että kun tuosta kuutosmutkasta lähdettiin ylämäkeen kiipeämään, niin siinä oli enää 10 eroa. Ja melkein voisi sanoa, että aivan varmasti tulee nyt viimeisellä kierroksella johonkin jarrutusyritys, jos ei muuta. Et varsinkin tuossa kun katsoo Kivekkää autoa, niin nyt tullaan viimeiseen kurviin vierekkäin ja myöhäisellä jarrulla onnistuukin pitämään vien linjansa ja vierekkäin mennään nyt ykkösmutkaan ja nyt sitten on se draama Haakkan puolelta, että Haakka on ulkopuolella, joka on pitänyt tässä kisassa huomattu, niin se vaikeampi puoli. Kyllä varmasti tulee Haakka antamaan periksi, tai viimeisen asti ei anna periksi, mutta yrittää siinä nyt sitten crossover-liikettä, eli pienellä nostolla yrittää kuitata paremmat vauhdit ulos kurvista, mutta ei onnistu ja noin 44 minuutin hirmuinen painostus palkitaan kyllä siinä. Vanha kehäkettu kyllä näyttää, että ei se maine ihan turhasta tule, eli niin sanotusti mahdottoman tekijä, eli kärkikaksikossa täysin ajamalla ohitus. Kyllä, täysin ajamalla ohitus. En sitten tiedä, oliko tuo aikaisempi muuvi siinä, kun Haakka ajaa saman tien hieman leveäksi ja siinä selkeästi herpaantui Tommi Haakka siinä, vaikka Christian Lindruuteen siinä tienvarteen ja 5. ja 6. mutkan välissä, niin Tommi Haakka selkeästi hieman herpaantui sitä, eikä pysy Kivekkään perässä, vaan jää siinä ja siinä on myöskin en sitten tiedä, no Takanen on sen verran kaukana, Takanen tuskin saa takaksikkoa enää kiinni, mutta en sitten tiedä, oliko tuo Klaus Kivekkään aikainen jarruvirhe sellainen vaikutus Tommi Haakkaan, että Tommi Haakka alkoi katsoa enemmän hieman peileihinsä ja siinä kohtaa, kun saat katsoa liikaa peileihin, se on kyllä kisa ohi, sä oot hävinnyt sen taistelun siinä kohtaa. Mutta ei niihin peileihin pidä kuitenkaan liikaa tuijottaa. Mutta tosiaan viimeistä kierrosta nyt tullaan ja siinä Klaus Kivekäs pystyy kuin pystyykin 3 vartin taistelun jälkeen. Klaus Kivekäs, Fonacer, K&D Simsport voittaa SM-sarjan ensimmäisen osakilpailun. Tommi Haakka hienon taistelun jälkeen 3. Ja Joni Takanen, kuka olisi uskonut, aivan uskomaton tulos hänelle. Hän on kilpailun 3. Tulee 3. maaliin ja siinä Miika Haapanen 4, Joni Haagner 5, Teemu Toikka 46. Huikea kamppailu, Joni. Joo, ei kyllä jättänyt ketään kylmäksi tämä vääntö, että varsin uskomatonta settiä niin sanotusti paperilla peräkkäin ajetaan radalla 45-minuuttisessa kisassa, että vähän oli, niin paljon oli kyllä ohituksia ja pitkin poikin, että ei ollut pelkästään edes kärkiporukassa, mutta
mikä sen parempi kuin 45-minuuttisen kisan tommonen kliimaksi, että viimeiseen kierrokselle lähettäessä viimeiseen kurviin, just kun kerkesi spekuloimaan sitä, että vetääkö sen saman jarruvirheen, niin Oi, ei sieltä loppuu bensa vielä. Tullut. Draamaa. Kimi Eriksson loppuu bensa maalisuoralla. Hän oli siellä 8 ennen kuin bensa loppui siihen maalisuoralle ja sieltä tulee Jerevikki, sieltä tulee Teemu Valkeajärvi. Jerevikki 8, Teemu Valkeajärvi 9, Simo Holmi 11, sitten Simo Holmi 10, sitten pääsee kun pääseekin Kimi Eriksson 11 maaliin ja sitten sen Santeri Kalluki 12 perässä, mutta draamaa. Joo, draamaa tuo nähtiin tuossa harjoittelukisassakin, kun testattiin tätä puolituntisella harjoittelukisalla, niin nämä heput parilla kaverilla juuri siihen puolen tunnin sessioon, niin bensa loppui, oliko korkkiruuvista ulos tullessa parilla kaverilla hyytyi auto ja nyt se sama riskipeli sitten tuon bensan kanssa, missä varikolla voitettiin, niin nyt sitten tuli häviön merkeissä Kimi Erikssonille vastaan tämä kylmä totuus, että se varikolla se pieni pisara bensaa, missä sen puoli sekuntia voitti, niin olisi säästänyt 3 sijaa. Kyllä, ja siinä ilmeisesti viimeisessä mutkassa vielä Ari Härokin on ilmeisesti saanut jonkinnäköistä draamaa aikaiseksi. Siinä ainakin tuli informaatiota, että tuota kannattaisi lähetyksessä vilkastaa. Katsotaan siinä, mitä Ari Häro oikein saa aikaan, nimittäin siinä oli sijoituksesta 19 tosiaankin kysymys. Marko Penttinen siinä ulkopuolelta, Häro aivan selkeästi sukeltaa sinne sisäpuolelle. Aivan selkeästi sukeltaa sinne Ari Häro sinne sisäpuolelle ja loppujen lopuksi kun saakin Marko Penttinen pidettyä tuon sijoituksessa, mutta siinä Häro taas, kun häntä aikaisemmin kehuttiin siitä hyvästä ja puhtaasta ajotavasta, niin siinä kyllä Ari Häro näyttää, että viimeisessä mutkassa niin mentiin jo vähän desperaation puolelle. Vähän tommonen desperado move ehkä Häröltä. Joo, no se viimeisellä kierroksella sanotaan, eikö se vanha viisaus moottorijohdollissa niin mene, että kaikki keinot sallittuja, mutta niin, tässä nyt sitten vähän mennään siinä, että onko hyvän maun rajalla vai miten mennään, mutta kaiken kaikkiaan huolimatta siitä, että oliko aggressiivinen Härön liike vai ei aggressiivinen Härön liike, niin uskomaton kilpailu ja nyt voisit puhakka sitten lopputulokset käydä läpi, kun saatiin kaikki kaverit onnistuneesti maaliin. Kyllä, eli tosiaan Klaus Kivekkäällä aivan upea voitto tästä kauden avausosakilpailusta. Hän 44 minuuttia hän painosti Tommi Hahkaa sitten viimeisellä minuutilla. Juuri kun tärkeintä, niin siinä viimeisessä mutkassa Klaus Kivekäs onnistui tämän kilpailun voittamaan. Tommi Hahka siis toinen, Joni Takanen upeasti 6. sieltä lähdettyään 3. Miika Haapanen nousi 6 sijoitusta, maalissa 4. Joni Haagner 5. Teemu Toikka 6. Eero Vuorenmaa loppujen lopuksi 7. Jerevikki 8. Teemu Valkeajärvi 9. Simo Holmi siellä 10 maaliin. Kimi Eriksson epäonnen soturi siellä 11. Sitten Santeri Kallunki, Timo Eskola, Jere Jänis ja Marko Kiikka tulee maaliin siellä 15. Ja tästä suurimpia yllättäjiä, niin ehkä Aleksi Elomaalla kävi hieman epäonnea siinä startissa, lähti 8. sieltä ja pystyi kuitenkin vain kierroksen kädelle jääden taistelemaan itsensä maaliin sieltä 23. Mutta tosiaan SM-sarja näyttää nyt ensimmäisen osakilpailun jälkeen siltä, että Klaus Kivekäs tosiaankin johtaa, Hahka toisena, Takanen 3., Haapanen 4. ja Haagner 5. Eli siinä saatiin kyllä hieman ehkä yllättäväkin tulosluettelo loppujen lopuksi. Sieltä puuttuu nimittäin alun rytäkän jälkeen sellaisia nimiä kuin muun muassa Kimmo Suominen ja Jari Lohtari sekä tietenkin Aleksi Uusi-Jaakkola, jotka olisi odottanut tuolla kärjessä näkevän, mutta sieltä toisaalta semmoiset kaverit kuin muun muassa Teemu Toikka ja tietenkin kisassa toisena maaliin tullut Tommi Hahka, niin pääsivät sitten tämän seurauksena yllättämään. Mutta ei mitään kunniaa pois Tommi Hahkalta. Mielestäni lopustakin huolimatta, niin sanoisin, että Tommi Hahka on kyllä minun driver of the race. Aivan jäätävää teräshermoisuutta nähtiin kyllä tältä mieheltä. Joo, ihan on kyllä täysin samalla kannalla, vaikkakin siis ei pidä ottaa mitään pois Klaus Kivekältä, joka niin kuin sanotusti teki lähes mahdottomasta mahdollisen sillä uskomattomalla viimeisen kerroksen aluohituksella, mutta Hahka kyllä uskomaton startti ja toisin kuin aikaa ja suoritus antoi ymmärtää, niin kaveri piti MM-sarjan formulakuskia takana 44 minuuttia ja ei pistänyt oikeastaan kyllä paljon autoa väärää paikkaa, mutta juuri siinä kun se ohitus kävi, niin oli sanomassa, että Kivekäs on ollut varsinkin mutkista ulos lähdettäessä huomattavasti vahvempi, eli näytti siltä lopussa, että Hahka oli sillä aggressiivisella puolustamisella, tai voisi melkein sanoa prosentin liian kovaa ajaneena, niin onnistunut polttamaan renkaansa. Eli siinä ei nyt sitten vaan auto taipunut enää yhtä hyvin kuin mitä Kivekkäällä taipuu, kun tässä nyt sitten starttia katsotaan tässä Kivekkään näkökulmasta, ja voitaisiin katsoa pikkasen vaikka yhdessä se, että mitä tuossa ykkösmutkassa tapahtuu.
Juu, katsotaan siinä vaan. Ja siinä tosiaankin niin tuolla striimikommenttienkin puolelta, niin esimerkiksi Jari Lohtari kommentoi, että sanon nyt vielä, että Hagnerilla on ehjä-auto. Ja kyllä se hieman rikki oli, mutta aika ehjältä se näytti. Mutta Joni Väkman, puhutaan vaikka tuo startti tuossa nyt tosiaan läpi. Otetaan vaikka Hagnerin näkökulmasta siitä perästä. Joo, mitä tuossa voi sanoa, että ykköskurvi on kapea, eli siinä kun nyt hidastuksena nähdään, niin voidaan ottaa se kohta toisesta kuvakulmasta se hidastus, niin siinä yksi pieni kaverit on 3 rinnakkain, mennään ahtaaseen mutkaan tupla-apeksi kurviin, johon ei hirveän tiukalla linjalla pysty painamaan, ja kun sinne sitten väkisin painetaan vieressä, niin yksi kaveri, kun siinä pikkasen lähtee luistelemaan, niin siinä on melkein voisi sanoa melkoinen haitariefekti ja ketjureaktio tapahtuu, ja melkoinen kasa, mutta järjettömällä säkällä siitä kyllä selvittiin, täytyy sanoa. Kyllä, järjetön säkä, että siinä kävi hyvä tuuri, ettei siinä sitten enempää kuljettajaa tuohon kasaan jäänyt. Ja tosiaan pakko sanoa, kuten jo tuosta nähtiin, niin ei pelkästään, mä pelkästään tuota Hagnerin syyksi laittaisi. Siinä oli vain ketjureaktio, että siinä Lohtarillakin lähti auto hieman luistelemaan ja siellä oli Hagner jossain puolella ja sitten kasa oli valmis. Todella epäonninen tilanne. Joo, katsotaan se vielä se Kimmo Suominen, kun siinä oli se kaveri, joka ensimmäisenä siinä lähtee luistamaan. Niin katsotaan vielä, kun Suominen siihen mutkaan saadaan, niin mitä siinä oikein tapahtuu. Tässä ihan kohtillaan otetaan sitten haastattelu, kun saadaan kaverilta pahimmat adrenaliinit pois. Mutta nyt sitten tästä kun tullaan jarruun, niin mitä tuosta voi sanoa? Kolmantena ollaan ja ykkösmutkaan tullaan, niin se kylmää kyytiä on, kun sisälinjaa täytyy ottaa ja sitten kun pitää taittaa aggressiivisesti, samaan aikaan ei haluta, että joku ajaa omaan konttiin. Itse asiassa siinä ei taida olla Suominen, joka siinä lähtee, vaan siinä tulee Lohtari Hagnerin kaksikolla ja koomista. Kyllä kun katsotaan maalauksia, niin 3 saman tiimin autoa ottaa siinä kontaktia, eli Lohtari osui Hagnerin ja Lohtari osui sekä Hagnerin että Suomiseen ja Suominen nyt sitten voisi sanoa, että melkoinen pettymys Suomiselle, koska nähdäkseni kaveri ei tuossa itse tee oikeastaan mitään väärää. Ei siinä, Suominen oli ihan täys matkustaja. Suominen sai hyvän startin siitä ja pääsi sinne yksin käytännössä niin lähtemään tuosta 3. sieltä. Ja sitten sieltä Lohtari lähtee hieman luistelemaan sieltä samaan aikaan, kun Hagner hakee aggressiivisesti myöhäisellä jarrutuksella sinne Lohtarin sisäpuolelle. Lohtari lähtee luistelemaan, Hagner ja Lohtari osuu siinä yhteen ja sitten siitä sitten Lohtari korkkaa tässä samalla sitten Suomisen pihalle ja siinä on suma valmis. Ja tästä 4. klasierin kuljettaja, nimittäin Joni Takasen, osuu siinä, Lohtari kimpoaa hieman Joni Takasen kylkeen ja siinä Joni Takanen selviää kuin selviääkin tästä kuitenkin suhteellisen säikähdykselle ja tuulia oli kyllä matkassa siinä Takasella. Vaikka hieman osumaa tuleekin, niin Takasella kävi tuossa kohtaa jo järkyttävä tuuri, mutta sen jälkeen on kyllä todella vahva ja hyvän kilpailu Joni Takanen. Kyllä, ja nyt sitten saadaan tässä samaan aikaan haastattelupisteeseen melkein voisi voinut sanoa kilpailun musta hevonen sen yhden kierroksen jarruvirheen kanssa siinä viimeisessä kurvissa, mutta kilpailun onnellinen voittaja Klaus Kivekäs, tervetuloa studioon. Joo, kiitos. Mites, osaatko sanoa omin sanoin heti kärkeen tuossa juuri kun päästiin spekuloimaan, että kaveri on kylmäpäinen, ei painostaa minkä kerkeä, mutta ei juurikaan tämmöisiä aggressiivisia ohituksia lähde, ja juuri kun pääsi se sanomasta, niin sitten tuli viimeiseen kurviin se pieni leveäksi puskeminen. Haluatko omin sanoin sanoa, mitä siinä tapahtui? Meinas keskittyminen vähän herpaantui ja mä missasin sitten jarrumerkin. Siinä oli vaihtoehtoina ajaa toisen perään tai syöksyä sinne sisälle, niin tietysti mä syöksyin sinne sisälle sitten. Onneksi ei tullut mitään pahempaa siitä sitten. Ja sitten oliko siinä, kun viimeinen kierros lähti, niin oliko valmiiksi mietittynä jo niin sotasuunnitelma, että tohon mutkaan lähdet sitten painamaan, vai oliko useampi paikka, mihin oli kytännyt, koska mitä näkyy lopussa, niin näytti siltä ainakin, että Hahkalla vähän exitissä oli vaikeuksia ja sulla lähti paljon paremmin mutkista auto ulos vielä loppuvaiheessa. Joo, sillä näytti takakumit palavan vähän, että mä koitin siinä säästellä renkaita, kun mä ajoin sen takana. Näytti toimivan ihan hyvin. Kyllä, ja siinä oliko sitten, Klaus, siinä jotain sotasuunnitelmaa, kun siinä kuitenkin pitkään istuit siinä Tommi Hahkan takana, niin meinasiko siinä jo alkaa uskopettaa jossain vaiheessa, vai mietitkö koko ajan, että kyllä se ohitus sieltä jossain vaiheessa tulee? No mä koitin siinä säästellä BNSA kanssa vähän, että ajattelin, että jos pääsis kierroksen pidempään, mutta ei sekään sitten onnistunut. Kyllä siinä jossain välissä tuli vähän toivoton olo kanssa.
puski vaikka kuinka kovaa, mutta ei vaan päässyt siihen ihan perään kiinni. Mutta sitten kun Tommilla alkoi menee ne takakumit vähän huonoon kuntoon, niin sit tiesin, että ehkä siinä voisi ollakin taas jotkut mahikset. Mitäs jos sitten Interlagosiin mennään, niin huomattavasti erilainen, tai voisi sanoa täysin erilainen rata profiililtaan, ja milläs mieli sinne lähdetään? Siellä kuitenkin sitten pääsee nauttimaan tästä niin sanotusta draftlogista, eli kaveri takana muutama kymppää hitaampanakin niin roikkuu pääsuoralla sitten kontissa kiinni, niin milläs mieli sinne lähdet? No se ei ole kyllä mun suosikkiratoja, että siellä on semmosia hitaita mutkia aika paljon, ja tosiaan se draftlogki on siellä kanssa aika inhottava. En mä nyt sitä kauhean innolla ainakaan odota sitä kisaa, mutta katsotaan mitä käy. Ja haluatko tästä loppuun ennen kuin otetaan kilpailun kakkoseksi jäänyt studioon, niin haluatko kiittää sponsoreita tai terkkuja kotiin tai niin edelleen? No sponsorille, Foracerille kiitokset. On tukenut meitä jo puolitoista, melkein 2 vuotta. Kiitokset siitä. Hyvä, näin, kiitokset. Klaus Kivekäs, siis kilpailun onnellinen voittaja, ja nyt sitten Puhakka, sulla on siellä Hahka varmaan valmiina. Mulla on Hahka erittäin hyvin valmiina. Tommi Hahka, 44 minuuttia pidi tunnelmasta kiinni. Uskomaton taistelu, uskomatonta teräshermoisuutta, pitkään johdossa, ja me oltiin jo ihan varmaa, että ei sieltä Kivekäs ohi tule, mutta kuitenkin siinä aivan lopussa sitten Klaus Kivekäs pääsi kuittamaan, mutta kuitenkin onnittelu tupeasta kakkossijasta. Tommi Hahka, kun siinä olit kilpailu ainut parikymmentä minuuttia, niin millaisia mietteitä sinulla siinä oli, että uskoitko, että pystyt noinkin pitkään Klaus Kivekästä pitämään takanasi, vai oliko tämä suunnitelma alusta lähtien? No totta puheena en yhtä osannut odottaa, että olisi näinkin hyvä vauhti. Jos ennen kisaa olisi joku sanonut, että tuen kakkosään maaliin, niin en kyllä olisi uskonut. Ja startissa tosiaan pääsen Kivekkään eteen. Ja olinkin aika ihmettelin siinä vähän se, että miten se tulee ohi sieltä ollenkaan. Ilmeisesti on kuitenkin niin vaikea ohittaa, että ei päässyt edes parikolla ohi. Ja siinä tosiaan, kun oli 20 minuuttia ajettu, niin katselin, että toivottavasti todennäköisesti se säästelee vaan bensaa. Ja pyrin itse vaan ajamaan omaa ajoani siinä ja en katsele liikaa peiliin. No, kuitenkin toiseksi viimeisellä kierroksella se tuli kuitenkin ohi, kun oli niin paljon nopeampi. Mutta ihan hyvä kisa siitä. No, mitäs sitten tuossa, kun aika, jossa nähtiin kuitenkin, että ajot 1.21.5 ajan, karsintakilpailussa oli sitten vauhtia parempaa, kilpailussa siis aivan huikealta, sieltä pistettiin jo korkeita 20 ja matalia 21 kun kisana, niin mistä tämä vauhti löytyi? Että mistä löytyi se riittävä puolisekkaa, taittiin kisabensoilla kuitenkin noinkin kovaa, vaikka aika, jossa ei ihan kulkenut ehkä sitten aivan kärkivauhtia? Aikajahan meni ihan hyvin. Se oli sää, joka nopeutti tuossa kisassa niitä kierrosaikoja. Joo, mutta se kyllä ihmettelin suuresti sitä, että miten kun ennen kisaa ei präkkyssä oikein kulkenut, oli sekunnin kärjestä perässä, niin nyt kuitenkin kisassa oli ihan kohtuista vauhtia. En oikein osaa sanoa, mistä johtuu. Se oli sitten varmaan se kisatilanteen täydellinen keskittyminen. Miten sitten tuossa, kun nähtiin draamaa hieman tuossa kilpailun loppuvaiheella siellä Klaus Kivekkällä pienen jarruvirheen seurauksena, niin auto liukui siinä viimeisessä mutkassa ja siinä kovasti kylkeä kohti, niin siinä täällä selostamassakin vitsailtiin jo, että meneekö siinä kenties kalsareita vaihtoa Tommi Hahkalla, mutta kuitenkin hyvin kesti pää kylmänä, mutta siinä kohtaa varmasti sitä kävi jo mielessä, että kuinka kovaa se kaveri oikein yrittää siinä ohi, vai pysykö kuitenkin niin kuin hermot kasassa täysin vielä senkin jälkeen? Joo, se ensimmäinen jarrupommi ei se hirveästi vaikuttanut, kun onnistui kuitenkin väistämään sen. Siellä tuli vähän kuitenkin semmoinen tunne, että kuinka aggressiivisesti Klaus oikein yrittää ohi, että piti vähän katsoa tarkemmin peileihin. Kyllä, ja siinä Tommi Hahka tosiaankin niin kuin oma valintani ehdottomasti kilpailun parhaaksi kuljettajaksi. Onko vielä tässä, ennen kuin otetaan siitä muita sitten tänne haastattelutuokeen, niin haluatko kiittää sponsoreita tai lähettää kotiin vaikka terveisiä? Terkkuja kotiin. Kiitoksia Tommi Hahka ja Joni Backman. Sulla on varmaan toinen Joni, nimittäin Takanen siinä jo pikkuhiljaa alkaa olla holleella. Pitäis olla, joo. Onko Takanen kuulolla? Kyllä, minä täällä olen jo. Mites sulla aika kärkikympistä teit aika mukavan nousun, että kuudennesta ruudusta lähdit ja vauhti riitti kolmanneksi ja ajoit siinä käytännössä koko kisan sen
kaaoksen väistämisen jälkeen niin 3 sekunnin tai vähemmän kuin 3 sekunnin päässä tuosta kärkikaksikosta, että tuliko missään vaiheessa tylsää, kun käytännössä edessä ja takana oli tommonen gäppi kuitenkin? No kyllä siinä pikkusen meinasi tulla tylsää. Et tosiaan aloitetaan sitä ihan ensimmäisestä kierroksesta, että mulla kävi kyllä siinä ensimmäisessä mutkassa ihan jäätävä joulu. Toivottavasti käy Laakosissakin sitten, että pääsee nousee useamman sijoituksen ekassa mutkassa. Todennäköisesti se ei tule käymään. Sitten tosiaan rupesin katselemaan, että mulla on mahdollisuudet saada kyllä hahka ja sitten kivekäs kiinni, mutta jossain kohtaa vaan mä huksin sen tuntumaan tohon autoon. Oikeastaan mä luulin, että mulla pikkusen suli eturenkaat siinä. Ja mä sitten oikeastaan luovutinkin sen unelman, että mä saisin heidät kiinni kokonansa. Ja katsoin vaan, että Haapanen ei saa mua sitten mihinään vaiheessa kiinni, kun se tuntui tulevan aika vauhdilla sieltä takaa kanssa. Joo, niinku täytyy sanoa, että omalta osalta tykkäsin sinänsä ajaa tossa. Vähän kyllä yksinäistä oli välillä. Yksinäistä oli jo välillä, mutta sitten tuossa loppuvaiheessa pääsit ihan melkein iholle kiinni tuossa, kun kaverit rupes vääntää sitä kärkipaikasta, niin kävi se Klaussilla se pikkasen virhearvio siinä viimeisen kurvin jarrussa, niin näyttikö siinä vaiheessa, että jos pääset konttiin kiinni, niin oliko mitään takataskus, että olisit osallistunut tuohon karkeloon? Kyllä mä olisin lähtenyt yrittämään ehdottomasti, että kaikki pitää koittaa, mikä vaan mahdollista suinkin olisi, mutta en päässyt tosiaan toteuttaa näistä suunnitelmista yhtään sitten. Joo, tuossa samaan aikaan tässä haastatteluohessa niin näytettiin tuossa teikäläisen ratin takaa, mitä näit, kun menit ykkösmutkaan, että siinä vaiheessa, kun siihen jarruihin menit, niin oliko millä prosentilla oli luotto, että pääsit sitä hengissä läpi? Ensi alkuun kaikki näytti ihan hyvältä, että mä hain sieltä ulkoa sen tavallaan niinku turvallisinta linjaa, mikä sitten osoittautuikin ihan hyväksi loppujen lopuksi. Et siinä vaiheessa oikeastaan olisi lähtenyt varmaan housut vaihtoon, jos sen olisi vessassa käynyt ennen kisaa, niin kun rupesi kolina kuuluu sieltä rinnalta, että kuka sieltä tulee päälle sitten ja vie mut mukana. Ja siis vauhdillisesti osallistuit käytännössä niin kuin jaettuun kärkipakkaan, että toi nyt on niin kuin käytännössä kosmeettisia eroja, mitä puhutaan kierrosajoissa, eli kisavauhti oli hyvä ja aikajovauhtikaan ei ollut huono. Että milläs meillä tästä nyt sitten lähdetään Interlagosiin, kyseessä on täysin erilainen rata. Kyllä pelottaa. Ei voi muuta sanoa, pelottaa kyllä. Draft-volkkaamista ja siellä tosiaan niinku sieltä tulee ne hitaammat sit kontissa kiinni. Täytyy keksiä jotain. Siivet irti koko autosta, en tee mitään. Näin, nimenomaan näin. Ja haluatko sitten vielä, kun siivet on nyt heitetty romukoppaan, niin haluatko vielä kiitokset johonkin suuntaan antaa, ennen kuin otetaan tuolta toi ykkösmutkan onnistuja luureihin? Mutta kyllä täytyy sanoa kiitokset tosiaan Fisralle, että on järjestänyt näinkin hieno kilpailutoiminnan ja tietenkin Glacier Racingille, kun on niin hyvä porukka. Näin Hyvä. siis Joni Takanen kolmanneksi tänään ja nyt sitten viimeisenä haastateltavana Puhakalla on täällä nyt sitten ykköskurvin mustalammas. Kyllä, mulla on tosiaan tässä haastattelussa kilpailussa loppujen lopuksi viidentenä maaliin päässyt Podin teräsmies Joni Haagner. Joni Haagner, ensinnäkin, mitä sinun mielestäsi, kuvaile omiin sanoin siitä, mitä siinä ensimmäisessä mutkassa nyt oikein tapahtui? Siinä tapahtui kolaris. Ja mä veikkaan, että se oli mun syy. En oo itse kattonut tilannetta vielä niin paljon, mutta katsoin, että lohtari vaihtaa keskelle linjaa ja sit mä laitoin autoa sisäpuolelle ja sit linja meni sitten kiinni sieltä ja siinä oli kauhea eläjä ja vituttaa kuin pientä sikaa. En kuinka paljon porukka laittaa aikaa tähän, niin sellaista. Kyllä, ja siinä pahoittelut tosiaan katsojille sitä kielenkäytöstä, se oli vähän pienempiä kotona, mutta tosiaan, tosiaan ymmärtäähän se, että tunteet ovat kuumina. Sinä Haagner kuitenkin niin kuin selvisit kuin ihmeen kaupalla tuosta ensimmäisen mutkan läjästä. Ja sitten loppukisassa sitten olit siinä jo 4. sijalla, ja siinä oli kovaa taistelua Miika Haapasen ja muiden kanssa siinä, ja sitten kuitenkin niin kuin, miten loppukisa meni, että oliko auto ainakin vauriota päälle päin kyllä oli, mutta miten se ajaessa tuntui? Että oliko vaikea niin kuin selvittää tiensä sitten siitä jatkoa? Joo, se oli rikki joka kulmasta, että mä en tiennyt. Se oli varmaan aerodamagea ja kaikkea. Ei se mennyt mihinkään. Ja sitten keskittyminen oli ihan hukas, kun mä vaan ajattelin ykkösmutkaa odottelin, koska sieltä tulee jotain läpiörankkuu muuta. Ja siinä on jotain minuutin verran repaireita, että
ihme noikin hyvin meni. Joo, ja siinä on kuitenkin pakko siinä ensimmäistä mutkasta, mitä me katsottiin tuossa aikaisemmin, niin kyllä siinä ehkä enemmän kilpailutilanteesta oli kyse, kun se ensivaikutelmalta vaikuttikin. Mutta tosiaan Joni Haagner, upea, kuitenkin kisan tapahtumat huomioon ottaen ja auton vahingot huomioon ottaen, niin vain 21 sekuntia kärjestä. Oliko mielestäsi nyt tuossa kärjessä niin kuin mitään suurempia yllätyksiä sitten, noin niin kuin omasta näkökulmasta? No, sanotaan tällä, että yllätyksen oli se, ketä siellä ei ollut tällä kertaa. Että minun ja muiden virheiden. Niin. Sieltä puuttui vielä kovia kavereita. Kyllä, ja ennen kuin päästetään nyt Joni Haagner siinä potemaan sitten pettymystä, vaikka hyvin viidennenä siellä tulikin maalin, niin onko vielä terveisiä, mitä haluaisit lähettää, tai kiitoksia, mahdollisia kiitoksia? Joo, kiitoksia sarjajärjestäjille ja tiedän, että kovaa työt tehty. Sellaista. Hyvä. Kiitoksia Joni Haagner ja kiitoksia kaikille haastattelussa. Ja ennen kaikkea kiitokset lähtee meidän sarjassa upeasti mukana olleelle Vianorille, Foreiserille tukemisesta. Kaikille teille katsojille, jotka kilpailua ovat seuranneet. Te teette tästä sarjasta sen, mitä se nyt tänä päivänä on ja mitä siitä tulee kasvamaan. Isot kiitokset Fisralle ja sen jäsenille ennen kaikkea. Fisralla on Olli Pahkalle isot kiitokset täältä puolesta, Joni Backmanille lähetyksestä ja kaikille, jotka ovat meitä jollain tavalla tukeneet tai auttaneet. Se merkitsee meille paljon ja ilman teitä me emme olisi tässä, missä me nyt tällä kertaa olemme. Ja avataan sitten vielä tässä ennen lähetyksen lopettamista ja ennen jälkilöylyjä, niin tässä hieman tätä sarjan palkintopottia. Elikkä teille, jotka tästä ette ole tietoisia, niin tälle sarjalle tosiaan on luvassa mahtipontiset upeat palkinnot. Nimittäin sarjan 3 parasta kuljettajaa palkitaan pokaaleja ja lisäksi jaetaan seuraavat palkinnot. Voittajalle Vianorin 880 euron arvoinen lahjakortti plus 200 euroa käteistä rahaa Foreiserin toimesta plus $200 iRacing kreditteinä. Eli siellä on nyt yhteensä tällaisella nopealla ja pikaisella matikalla niin 1380 euroa arvosta palkintoja suurin piirtein, kun dollarin euron kurssi on nykyään sama. Ja jos toiseksi jäät, niin älä huoli, siinä on 150 euroa käteistä rahaa Foreiserin toimesta ja vielä $200 iRacing kreditteinä ja vielä kolmannesta sijastakin pokaalin lisäksi on 50 tosiaan Foreiserin toimesta luvassa ja sitten vielä $200 iRacing kreditteinä. Ja näitä iRacing kredittejä menee sitten aina sijalle 15 asti hieman takautuvasti, eli jopa sijasta 15 saa vielä $10 iRacing kreditteinä. Eikä siinä vielä kaikki, kuten TV-shoppia nyt lainatakseni, ei siinä vielä kaikki. Nimittäin sarjan reiluin kuljettaja, eli sarjan reiluin kuljettaja saa Fair Drive-kuljettaja palkinnon, joka on siis $100 iRacing kreditteinä. Ja sen ehtoina on se, että kuljettaja on esittänyt tässä sarjan aikana poikkeuksellisen hyvää urheilemassa käytöstä radalla sekä sen ulkopuolella. Ja mulle tulee mieleen eräs kierroksella ohitettava tässä kilpailussa, joka ainakin tuohon palkintoon olisi kovasti ehdolla, nimittäin siinä estettiin kyllä todella hyviä otteita. Ja sitten myöskin luvassa on 100 iRacing kreditin vuoden kehittäjäpalkinto, eli kuljettajan ja sitten SM-sarjan aikana poikkeuksellisen hyvää kehittymistä ajo- ja kilpailutaidossa SM-sarjassa sekä sen ulkopuolella. Ja Fisran hallituksen valinnan perusteella jaetaan myös seuraava palkinto, 100 iRacing kreditin vuoden tsemppaa palkinto. Ja tämä sitten olisi sitä, että kuljettajan sitten SM-sarjan aikana kannustavia auttavia tekoja SM-sarjan kuljettajan keskuudessa radalla sekä radan ulkopuolella, eli kannattaa olla kiva niille kavereille. Ja lisäksi arvotaan 2 kappaletta $70 ja 1 kappale $100 iRacing kreditin arvoista lahjakorttia kaikkiin osakilpailuun osallistuneiden kesken. Eli toisin sanoen upea palkintopotti on luvassa, ja tässä tosiaan tässä pääpotissa, jossa on yhteensä yli 1300 arvosta tavaraa, niin on tosiaan Klaus Kivekäs kiinni. Ja vielä kerran, sanotaan nyt se vielä kerran, iso kiitos Vianorille, iso kiitos Foreiserille, iso kiitos kaikille, jotka meitä on tukenut. Aivan upea kausi tulossa, todella dramaattinen ensimmäinen kilpailu, ja tämä on vasta alkua. Vai mitä, Joni Backman? Todellakin on vasta alkua, ja kuten tässä moneen kertaan sanottu, niin tämä rata, missä tässä nyt avattiin virallisesti sarja, niin rata on niin sanotusti vähiten niin kuin ohitusystävällinen, eli yksi haastavimpia ratoja sekä ajoteknisesti että ohitusten aikaansaamiseksi. Kun tässä nyt sitten ruvetaan katsomaan tätä kalenteria, niin 2 viikon päästä tosiaan sama aika, sama paikka Suomessa, mutta autot hyrisevät sen jälkeen Interlagosissa Brasiliassa, siitä jälleen 2 viikon päähän niin mennään Suzukaan.
Sitten vähän eksoottisempaa ympäristöä, eli marraskuun ensimmäisenä päivänä ollaan sitten Mount Panoramassa, joka on tuttu muun muassa V8 Supercarelta. V8 Supercarien vuoriralli niin sanotusti. Sitten 22. marraskuuta Autodrome Nationale Monza, kaikille Formula-fanaatikoille niin tuttu rata, ja kausi päättyy 13. joulukuuta Spa-Francorchamps radalle, eli kaikki 5 rataa täysin action-packed, näin uskallan sanoa. Kyllä, varsinkin Mont Panoramassa, eli Bathurstissa tullaan varmaan näkemään paljon mielenkiintoista actionia, sillä rata on todella kapea, se on todella pitkää suoraa, todella vaikea loppupätkä, samoin Spaassa, samoin Interlagoissa, ja pakko kyllä sanoa, että niin kuin aivan upea kausi on tulossa. Että jos Laguna Seca, joka ratana tunnetaan mikkihiirenä ja ehkä hieman tylsänä, pelättiin pahinta, saatiin parasta. Jos se tarjosi meille näin paljon draamaa ja jännittäviä hetkiä, että täällä meidän sappiloppua ja selostamossakin, niin sitten en malta kuin innolla odottaa, että mitä Interlagos tarjoaa meille. Nimenomaan, ja näihin tunnelmiin ja kuviin on nyt sitten mitä parhain päättää tämä Finnish Sim Racing Championshipin avauskilpailu Laguna Secasta. Äänessä siis Joni Beckman ja Joonas Puhakka. 2 viikon päästä palataan Interlagosissa. Kaikki mukaan siihenkin lähetykseen. Siihen asti kiitos ja kuulemiin. Hei hei. Thank you.